The podcast #39 at Porvoo featuring P.T. Veitanen. Hello everybody. Mitä kuuluu? Sulla on tapana pistää niitä tavutettuja. Siitä on tullut uusia seuraajia ja siitä on tullut moni on tullut kysymään, että mikä niinku, että en haluaisi niinku nyt tulla mitenkään korjailemaan, mutta ootko huomannut, että sä tavutat kaiken väärin? Sitten mä aivan. Kyllä, olen huomannut. Joo. Joskus vahingossa saatan laittaa sen tavuviivan oikeaan kohtaan, mutta kyllä se on idea siinä onkin semmoista ehkä pientä itseironiaa tyhmistä podareista viljellä sitten. Että. Ja podarit ovat suurimmalta osalta tyhmiä, mutta käytännön fiksuja. Joo, siis se on ihan, ehkä voisi niinku omallakin kohdalla tämmöistä, että omasta mielestä on niinku käytännössä niin osaa hyvin toimia tässä elämässä ja silleen päässyt eteenpäin, mutta sanotaanko semmoinen niinku teoria kautta koulupää, niin on kyllä oikeasti, voin ihan rehellisesti sanoa, että on tyhmä sillä osa-alueella, jos nyt pitäisi niinku lähteä teoriaa opiskelemaan ja kirjaa lukemalla oppimaan, niin ei ole minua varten, eli ihan avoimesti voin myöntää olevani tällä osa-alueella hyvinkin yksinkertainen ja tyhmä. No niin, koulutuloksista näyttää sen. Niin. Itse asiassa se varmaan näyttää pitkälti sen oppimisinnon, ei välttämättä sitä älykkyyttä. Ei missään tapauksessa ole vaikka miten menestyneitä ihmisiä, ketkä on ollut ihan farsseja koulussa, mutta ne on taas osannut sitten elämän käytännön tasolta taas sitten. Kyllä, ja se on fiksuja. Mikä merkitsee. No se on nimenomaan se, mikä merkitsee. Mitä merkitsee, että on mustaa valkoisella, osaat kirjoittaa jonkun lauseen nyt kirja tai niin kuin jotain oikein, tai ei sillä ole mitään merkitystä. Versus, että sitten jos sä et osaa sitä taitoa taas tuo sitten oikeaan elämään, niin mitäpä sillä tekee fiksulla päällä. Katsoppa, kun toi sun toinen kissa tuli moikkaa ennen Kalevia. Joo, tää on oliko tää nipsu hipsu? Tää on tupsu. Tupsu? Ja tää on todella yllättävä käänne, koska mä ajattelin, että tupsu ei tuu ulos kaapista sillä aikaa, kun mikä on täällä, kun se on hyvin tämmönen arkajalka, mutta näköjään Kalevi vielä vähän funtsi, että Kalevi ei näy missään. Ja sanottako, että meikäläinen on tosi allerginen kissoille, jos mä kosken, niin kaikki on hyvin, mutta jos tuo tupsu tulee mun syliin, niin mä oon 15 minuuttia täysin sokea, mutta Kalevi on karvaton, niin mä en ole ihan varma, mikä kissosallergis oli. Olisiko se hilsen vai sitten itse karva? Se taitaa olla silleen, että se on se hilsen, mikä aiheuttaa se allergia, että joskus googlettelin noita kaljuja kissoja, niin siinä oli, että vaikka sillä ei ole karvaa, se ei tarkoita, ettetkö olisi allerginen sille. Mutta siis mä luulen, että kyllä se karva tekee siihen oman osuutensa sen pölinään, mutta kyllä se on se hilse luultavasti, mikä sitten aiheuttaa. Se on kiinnostunut mun kengistä, haisee hessulla. Se on, tällä tupsulla, no se on, mitenkä mä kauniisti nyt tämmöistä omasta lapsesta niin voisin sanoa, mutta hieman semmoinen ehkä normaalikin saa yksinkertaisempi ja sillä on jonkinasteinen kenkäfetissi, se nuski ja pyörii kenkien ympärillä tosi paljon, että siinä on joku mikä viehättää, mutta toisaalta niin antaa kaikkien kukkien ja niin pitkään kun se ei kynsi noita aina kengännauhoa auki, niin mä oon antanut tämän tapahtua. Joo, se häipä, mutta se kävi moikkaa Kalevia, ei näkynyt ja jos ei Kalevia näy, niin mä otan statementtina Kalevilta, että hän ei ole mun kaveri. Kyllä. Mutta me ollaan nyt täällä ja sä kävit Thaimaassa. Mä kävin. Ja se oli aika pitkä, 3 viikkoa. Otapas, mitäs päivää me nyt edes eletään. Olisiko se jopa saralla kuukausi, mä taisin tulla takaisin. Tuossa tammi-helmikuun vaihteessa tuli takaisin. 3 viikkoa olin, reilu 3 viikkoa. Ja kyllä nautin ajastani siellä. Ei voi muuta sanoa. Kyllä se on kiva. Silleen, että siinä ensimmäistä kertaa oli reissussa yksinään ja on vähän semmoinen, tykkää olla ihmisten seurassa, mutta tykkää myös toisaalta sitten oikeasti viihdyn myös yksin. Että oli ensimmäinen semmoinen reissu, mihin lähdin täysin yksin ja se oli lepäämistä, podaamista ja lomailua. Aivot narikkaan, työjutut pois päästä, niin kyllähän se on semmoista aika optimaalista ihmisen elämää. Tekee just niitä juttuja, mikä on vaan kivaa ja jättää arjen huolet taakse. Tuo oli hurja konsepti lähteä yksin. Mä yllätyin silloin, kun sanoit, että sä lähdet yksin. Mä sanoin, mitä, eikö vaimo? Mä jotenkin se matkustaminen sillä lailla, kun matkustamisessa ainakin itse koin sillä että hei, kato mikä toi on tuo, tsiikaa, miten hieno toi on. Sulta jää se pois, koska sulla ei ketään kaveria tai kumppania sen mukana, jolle sä voit jakaa sen kokemuksen. Sä voit jälkeenpäin, että mä näin muuten ihan sit sairaan hienon gorillan toi tai muuta vastaavaa. Kyllä. Konseptina oli semmoinen niin kuin
oudohko, että miten, niinku, what? Joo, mä olin itselleni silleen, hei kato Joel, mikä tuolla, wow! Egolles puhui. Molemmille hauiksille. Siellä oli hyvät podauspuitteet. Siis toisinaan ei ollut. Bangkokissa oli tosi hyvät podauspuitteet, Hua Hinissä oli semi-hyvät podauspuitteet ja no itse asiassa Pattajallakin se sali, missä mä kävin, oli ihan ok, mutta siis no ehkä semmoinen, missä en niinku Suomessa välttämättä treenaisi, eli tämmöinen fitness-sali sitten, että mutta siis Pattajan sali oli ok, ehkä se Hua Hinin sali, niin se oli, no siis silleen, jos mietitään podausnäkökannalta, niin jalkalaitteita 2, rintalaitteita 10, eli taas silleen, että se on jotenkin jännä, miten tuolla etelän maissa niin ylipäätään tuntuu, että tuo jalkakalusto on yleensä todella huonolla mallilla sitten tuollaisilla perussaleilla, eli ne on todennut, että se on ikävää treenata jalkoja, ja niitä ei kannata treenata. Don't skip the leg day. Joo, mutta siis oli siis semmoisia, niin kuin, tiedätkö, se lomalla se ei ole ehkä ihan niin täysin optimaalista se treenaaminen kuitenkin, siellä on se ilmasto erilainen, siellä on se ravinto erilainen, lepääminen ja muutenkin on sitä vähän erilaista, niin, mutta semmoisia niin kuin lomatreenejä, mutta siis kovia treenejä, niin nämä salit ajoi täysin asiansa. Mutta Bangkokissa oli tosi hyvä semmoinen kuin Muscle Factory, se on ihan varmaan ränkätty tyyli, ainakin Bangkokin, ellei sitten kun Thaimaan niin parhaaksi tämmöiseksi niin podaussaliksi. Et se on vähän niin kuin rakennettukin voimanostajille ja kehonrakentajille. Sä et hirveästi sanonut mitään yhden vatsataudin, tyngän tai muun myrkytyksen sait siellä. Se oli yksi ilta. Mä oon sen verran tylsä, että jos mä jonkun ruokapaikan toteen hyväksyn, ja mä huomaan, että mulla meidän vatsasakassa ruoka oli hyvä, niin mä monesti sitten niin kuin pistän sen lukkoon, että mä tuun tänne syömään joka päivä. Tämä ravintola meni aina 10 kiinni, ja mä yksi ilta varmaan 10:30 aikaa oli, että nyt mä menen syömään vähän ilta sapuskaa sinne kanajeriiseen, mutta se olikin kiinni. Ja mä että no fuck, ja ei mitään seuraavaa ravintolaa, mikä nyt siitä vaan löytyi. Se oli semmoinen ehkä vähän baarin kautta ravintolan sekoitus, eli ehkä se oli enemmän se anniskelupuoli, se ravintolan se pääjuttu, ja sitten ruoat varmaan haettiin jostain naapurista, mitä oli ylijäämiä jäänyt, niin sen mä vetäisin, ja sitten rupesi poreilemaan vatsassa, ja pari päivää menin oikeastaan WC:n ja sängyn välissä ravaatessa, mutta siinä tuli ainakin levättyä, ja paino putosi joku varmaan 5 kiloa siinä. Sehän on kovimpi tyhjennyksiä. Joo, kyllä oli niinku oikeasti oli kireä kunto, tai siis se näytti niinku silleen, että vau, mitä tässä on 2 päivässä tapahtunut, kuitenkin sille niinku lihaspaineet säilyy vielä kuitenkin, mutta sitten kaikki neste ja kaikki lähti sitten pois, kun ei siinä oikein, en mä hirveästi juonutkaan, ja en oikein ehkä kerran päivässä yritin syödä jotain hedelmiä tai jotain vastaavaa, mutta se on vähän riskiä tuommoisessa lämpötiloissa, kun lähtee tuommoiseen ruokamyrkytykseen, missä ripuloi ja oksentelee, niin kyllä. Se nesteen hukkaa tulee entistä, kun se kertaantuu siinä. Kyllä. Ja sitten kun ollaan Thaimaassa, niin ei ole ihan hirveitä takeita tuosta terveydenhuollosta, että miten se sitten pelaakaan loppupeleissä. Ei ole niin kuin Suomessa, että tiedät, että sä menet tonne, hoidetaan ja kyllä. Varma, niin siellä on sikäli, että voi käydä huonosti, jos käy huonosti. Että jos ihmisellä käy, niin juokaa sitä nestettä pirusti sitten, koska sitä menee myös tuossa lämpötilassa ja siinä ulostellessa sitten jonkun sen verran, niin pian tulee krampit, ja sitten kun vatsakramppaa, niin sitten ei ole kiva oksutella. Joo, kyllä se oli, en muista milloin olisi viimeksi oksentanut, mutta kyllä se tuli semmoinen fiilis, että ihan hetken en halukkaan ainakaan tuommoista raivo-oksentamista harrastaa siinä. Tulee vähän semmoinen kuoleman pelko, kun nippanappa saat haukkastua happea ja sitten tuleekin taas uusi ämpärillinen. Ja se on vittumaisen siinä vaiheessa, kun sieltä ei tuu enää mitään, mutta tiedätkö, vatsa vaan kramppaa silleen, että sä yrität oksentaa, mutta sitten sieltä ei tuu yhtään mitään. Mutta se oli 2 päivää oikeastaan. Ensimmäinen päivä, niin mä ajattelin, että mä en hae mitään lääkkeitä, tämä menee tästä ohi. Sitten tuli toinen päivä, homma edelleen jatkuu, ja sitten mä että okei, ei tässä ole mitään järkeä, että nyt jos on jotain lääkettä tähän näin, niin mä suostun kyllä ottamaan. Ensimmäisen apteekkiin, nehän sieltähän saa mitä ikinä vaan kehtaat kysyä, niin ne antaa. Niin, varmaan semmoisen, mitä Suomessa ei kirjoittaisikaan lääkärin reseptiä, niin sieltä saat sen, kun meet vaan kysymään. Niin se on sinänsä hauska tuo apteekkikulttuuri siellä, että se ei ole ehkä ihan niin justiinsa. Mä luulen, että niillä on säännökset ihan niin kuin samalla tavalla kuin muuallakin, mutta se, että noudatetaanko niitä, niin se on sitten toinen homma. No, lääkkeet on hyvää tavaraa, niitä saa vähän niin kuin helpommalla tavalla kuin täällä. Siis, no toisaalta siis se on hyvä semmoiselle ihmiselle, kenelle se homma pysyy hanskassa, mutta olisi se sitten hazardia, koska tässäkin valtiossa on varmaan aika paljon semmoisia huolimattomia tai semmoisia, tiedätkö, se lähtisi niin pahasti hanskasta, sit jos kaikki vaan vapautettaisiin. Niin joo, rauhoittavia menisi oikein urakalla. Että kyllä. Ihan hyvä, että meillä Suomessa on tarkat säännökset, paitsi tuon testosteronin korvaisuuden takia meillä kyllä on. Sen osalta on kyllä siis niin surkea
Se on hoitoprotokolla Suomessa, että valitettavasti monet siitä kärsii. Kyllä, toivotaan, että se lähtee sitä paranemaan ja siitä se ei ole mikään tabu, vaan se on semmoinen niin kuin ihan normaali juttu, että herra isä, jos sulle testosteronikoneessa, niin sitä lisätään sinne sitten tarpeen vaatiessa, mutta toki sitähän saa, jos haluaa, mutta lähteekö normitavan tallaan ja sitten kyselemään kuntosalilta sitä, jos ei sitten lääkäriltä saanutkaan reseptiä, niin ei lähde. Että. Joo, on se vähän väärin, että e-pillereitä saadaan, joka on kuitenkin hormonituote, niin naiset saa, että okei, se ei toiminut, tässä on toinen. Se ei toiminut, tässä on toinen. Se ei toiminut, nytkö toimii, hyvä. Että jos miehiä ei kohdata samaa tapaa, että ota sitä syppiä, toimiiko, eikä toiminut, ota tuosta sutikkaa, katso sitten toimiiko se. Ja nyt toimii, hyvä, okei, tässä on resepti. Kyllä. Ja se, miten yksilön tehokkuus kasvaisi työelämässä, parisuhteissa, ylipäätänsä olemisessa, tämä mä oon varma, että tämä toimisi todella paljon tehokkaammin tämä yhteiskunta, jos täällä olisi yli 30-vuotiaat miehet, jotka alkaa kärsiä, olisi tasoltaan tehokkaalla tasolla, eikä niin, että vajotaan siihen semmoiseen aloitteellisuutettomaan, eikö mites? No mä ymmärsin kuitenkin. Joo, niin, anti-aloitteelliseen elämään. Kyllä. Niin ei se silmää koskettaa, ettei ei se. Kutisee. Joo, se on kyllä totta, mutta kukakohan siitä sanoikin, että niin pitkään kuin masennuslääkkeet on halvempia kuin testo, niin niitä määrätään sitten. Joo, se onkin hieno. Se on edullisempaa ja helpompaa, vaan että syön noita, kyllä se siitä. Mutta se on jo jännä, miksi on kuitenkin, se on luonnollinen hormoni ihmisen elimistössä, jos sitä annostellaan kuitenkin lääkärin määräämänä sitä suurin piirtein samaa tasoa, mitä se esim. Nuorella virilillä miehellä on, niin where is the problem? Koska sulla ei kuulu olla enää iässä numero X. Niin, aivan. Testosteroni, että ei sulla kuulukaan enää seissä. Niin sinun kuuluu muuttua lampaaksi. Kyllä. Ja mahdollisimman epätehokkaaksi yksilöksi. Joo. Mitäs hei, podaus. Sä oot nyt vetänyt jotakin outoa dieettiä taas vaihteeksi. Todella hämmentävää välidiettiä kesken kasvukauden. Kyllä. Yhtäkkiä. Joo. Miinus mitä, 8, mitä sä olet? Kyllä se on nyt lähtenyt tosi paljon, mutta se lähti silleen toisaalta pikkasen vahingossa Thaimaassa, koska siellä mä tiesin, että mä en ehkä pysty syömään ihan samaa määrää, mitä mä taas kuluttaa, kun siellä mä katsoin tuosta iPhonein sitä sovelluksesta, että saattoi 20 kilometriä päivässä tulla kuitenkin niin kuin ylimääräistä kävelyä. Siellä sä hikoilet, enemmän sä vaan juot siellä, söi ehkä 3 kertaa päivässä, mutta mä en halunnut ottaa siitä mitään stressiä sen lomalla, että mun pitää nyt laskea mun makrot, niin mä tiesin, että mä tuun siellä varmasti laihtumaan. Siellä lähti varmaan, mä luulin joku 4 kiloa painoa varmaan 3 viikon aikana. Ja Suomeen tulin, niin sitten mä ajattelin, että nyt mä pidän semmoisen pienen 3 viikon ihan semmoisen minidietin vaan, että pikkasen karsitaan, että mitä vähemmän rasvaa, niin sen parempi aina, niin nyt mun korkea aamupaino ennen reissu oli 119 ja tänä aamuna se oli 107, 12 kiloa. Juman kautta. Joo, 12 kiloa pois ja nyt se loppukin tässä parin päivän päästä. Niin paljon kutisee silmää, ettei uskokaan. Tai saisi tehdä, mä en ole koskettanut mitäänkään. Sano, jos olo muuttuu sietämättömäksi. Ei tässä vielä. Mennään johonkin kahvilaan. 12 kiloa, mitä ihmettä? Joo, kyllähän siinä on paljon nestettä. No totta kai se on. Aikamoinen nestepöhäkkä oli tuossa päällä. Niin. Sen kun saa pois, niin ihmisen on vaan niin paljon parempi olla, että se on aika raskastakin olla sitten semmoinen nestepallo. Niin oikeastaan tarkoituksena oli vähän poistaa nestepöhäkkää pois päältä, polttaa pikkasen rasvaa, mitä noin lyhyessä ajassa nyt pystyy polttamaan. Ja nyt lähteekin, 3 kuukauden semmoinen vähän aggressiivisempi taas kasvukausi, että tehdään sitten tulosta. Eli tämä oli tämmöinen pikkusiivoaminen välissä. Pikkusiivoaminen, jospa se sitten nyt taas eri tavalla ehkä vastaisi myös ravintoonkin sitten, että nyt nostetaan sitten kerralla sitten reilummin, mutta kuitenkin ei mihinkään mahdottomiin kaloreihin, mutta siihen kuitenkin se on siellä plussan puolella, että nyt suurin piirtein 2500 kaloria päivässä, niin se on aika vähän. Niin, nyt se sinne kuitenkin plus 4000 nousee. Se on mun makrot. Joo, nyt nousee sinne plus 4000 sitten kerralla, niin mä uskon, että se antaa hyvän semmoisen pikku reboundin siinä myös ravinnon osalta. Kyllä, siinä varmasti tässä kun ruoka-aineita tulee ravintoaineita rakentaa lihasta, niin kyllä. Vaikea tiilitalo rakentaa ilman tiiliä, niin kyllä. Jos siellä on laastia, mutta ei tiiliä, niin vielä tehdään, mutta nyt siitä tulee sitä tavaraa sinne, niin sitten vaan taas uutta kivitaloa pystyy vähän isommalla pohjalla. Niin. Kyllä, ja nyt tuossa Timon kaverina mä hänen kisadiettikaverina, en kyllä itse diettaa, mutta sitten kuitenkin treenejä tulee se tasaiseen tahtiin 9 treeniä viikkoa,
Ja no Timo tekee aerobit siihen päälle, niitä minä en tee, mutta se on semmoinen jo hyvä määrä sitten tälle tulevalle rakennuskaudelle. Viime setti meni, mä taisin treenata 8 treeniä viikkoa, niin nyt lisätään vielä yksi päälle, eli yhtenä arkipäivänä tulee sitten kanssa tuplatreeniä, viikonloppuna tuplat ja muina päivinä sitten vaan singletreeni. Kyllä se aerobinen tekisi hyvää siellä. Tekisi. Anteeksi ihmiset, mutta minä niiskutan ja silmiäni kutisee. Haluatko sinä niistä nenää? Annapa tänne, niin mä vähän... Tuosta vähän kissapaperia. Kissapaperia nokkaa vielä, niin Nämä on kissan karvoista kudottu ja nenäliivä. Pikku jäy. Ei voinut tietää ennen 39 ikävuotta ton valtavan allerginen kissoille, mutta näin se vaan kävi niin pitkään, en nostanut välttelemään niitä. Just tuossa mietittiinkin, mikä sanoton jutu, että vasta lähemmäs 40-vuotiaana huomasi, että on allerginen kissoille. Mä mietin, kuinka se voi olla edes mahdollista, koska asutaan Suomessa joka toisessa asunnossa on kissa. Että mä sanon, että se on just aina mennyt se, että kissakämppä, ei kissakämppä, niin mikä on aina valinnut sen, niin kuin, että ei kissakämppä. Ehkä voihan se on herkistynyt jossakin vaiheessa, että nuorempana ollut, mutta nyt se on tämä ja... Pitää vaan pysytellä, ettei nyt ihan syliin ota, niin kyllä mä silti Kalevin syliin otan periaatteen vuoksi aivan sama. Kyllä, just ennen lähtöä, niin halat sitä. Joo, sitten vedetään meidän käsireeni sillä, että sä voit opastaa mua. Joo. Mihin pitää mennä. Mä talutan sua pitkin salia. Tule. Mut joo, nyt oli tämmönen minidietti ja kohta aletaan kasvamaan ja katsotaan mitä sitten tapahtuu. Nyt toistaiseksi tämä podaaminen on ihan omaksi iloksi podaamista vaan. Mutta sitä ei koskaan tiedä, mihin se joskus eskaloituu, mutta tällä hetkellä ei eskaloidu mihinkään muuhun kuin vaan ihan omaksi iloksi kovaa tekemistä päivästä toiseen. Onko paikka pysynyt kunnossa, ei ole mitään minkäännäköistä kiusaa? Joo, mä oon sinällään onnellisessa asemassa, että vaikka tässä kuitenkin on jo 10 vuotta tullut nosteltua, niin ei ole kertaakaan ollut mitään semmoista ongelmaa, mikä olisi rajoittanut sen enempää. Tietysti pikkurempaa on kaikilla jatkuvasti jossain, mutta semmoista, mikä olisi vaatinut sitten oikeasti treenityylin muuttamista tai oikeasti jotain hoitoa, niin ei ole. Eli olen pysynyt ehjänä. Ja siinä voi olla ehkä yksi syy, koska kuitenkaan toistoissa niin ei pääsääntöisesti koskaan ole menty alle 8. Tietysti on jotain sarjoja varmasti tullut tehtyä lyhyempiä, mutta semmoista, että ei ole treenattu koskaan sen niin kuin isommilla painoilla, eli pysytelty kuitenkin siinä podaamisessa. Niin, et se on aina eri asia, sit jos lähdetään tekemään lyhkäisiä sarjoja, pyöritään koko ajan vähän siellä äärirajoilla sitten, mihin se oma kapasiteetti riittää, niin siellähän ne kerrotoimet kasvaa, mutta jotenkin on onnistuttu hyvin pysymään siellä kuitenkin aika tiivisti sillä peruspodaamisessa, mikä loppujen lopuksi on ihan turvallista, kun se oikein osaa vaan tehdä. Ja kun kuormat pysyy kunnossa, niin toiset kestää, toiset ei. Se on just näin. Suuri osa ei. Niin, kyllä. Eli jos niitä ei usein tee, niin sitten niitä laukeamisia voi myös tulla, mutta myös niitä, jotka tekee usein niitä rajumpia painoja, niin niilläkin voisi laueta myöhemmin jossakin vaiheessa. Kyllä, mutta mä oon pysynyt ehjänä ja se on niinku tosi mahtava juttu. Just tuossa joku päivä taittiin Timon kanssa jutellakin, että entä jos vaikka nyt kävisi se, mikä nyt se monelle on käynyt, vaikka rinta repee irti, niin kuin minkälainen takaisku se olisi niin kuin henkisesti, että varsinkin jos se niin kuin jouduttaisiin leikkaamaan ja se joutuisi olemaan saakeli 2 kuukautta käsi roikkuu tuossa jossain kantositeessä, että niin kuin minkälainen takaisku se olisi, niin se olisi kyllä niin kuin tosi vaikea varmasti käsitellä ja sulattaa se asia, että nyt sitten mennään oikeasti niin kuin ainakin hetkellisesti suoraan 5 vuotta taaksepäin kehityksessä, että kyllä sä surkastut siinä niin pahasti, että... No okei, jos leikkauspyörällä menee, siellä tulee totaalitauko. Joo, se just semmoinen, että sä oot pari kuukautta, että saa liikuttaa sun kättä tyyliin. Se on huono, mutta sehän voi tapahtua olkapäällä. Kyllä. Ranteen katkeamisella tämmöisillä asioilla. Niin Kyllä. Mutta jos nyt ei niissä penkeissä ja punneruksessa messissä 100-780 päällä, niin siinä on aika pienet mahdollisuudet loukkaantua. Kyllä, se on totta. Varsinkin kun nuori ja elastinen vielä. Niin. Nuori ja elastinen. Joo. Ja virkeä vetreä. Joo. Mites PTV? Se voi hyvin ja kukkuu. PTV Jimmy. Kiitos kysymästä. Sä sanoit jotakin, että se olisi, niin, mä haistoin jostakin snapista, että jos olisi niin laajentaisi tulevaisuudessa mahdollisesti. PTV Jimillä rullaa tosi kivasti, että se sinänsä saa aika lämpimän vastaanoton jo heti alkukättelyssä ja sanotaanko varmaan Baattista rallaa puoli vuotta avaamisen jälkeen, niin
se rupesi jo vähän kolkuttelemaan sitä niin kuin tietynlaista maksimirajaa, mitä sinne nyt salille voi ottaa, ja siinä se on keikkunut sitten oikeastaan siitä lähtien. Tietysti on välillä ollut kausia, kuukausia, että on niin kuin yhtäkkiä vähän kävijämäärät tippunut, mutta kuitenkin sitten huomannut, että kyllä ne samat naamat tulee edelleen, niin on hyvin rullaa, salihommalla tulee toimeen, rehellisellä työllä Suomessa tämmöisenä niin kuin pikkuyrittäjä nyt ei voi olettaa, että nyt mitenkään rikastuu, mutta se ei ole onneksi ollutkaan koskaan se life goal, vaan silleen, että tulee toimeen, saa tehdä just sitä, mitä tykkää, ja nyt eletään sitä aikaa nyt, ja mä hetken aikaa ajattelin, että jos tässä ottaisi ihan vaan niinku relax, eikä nyt hirveästi säntäilisi mihinkään suuntaan tai kehittelisi mitään isoja, sen isompia projekteja, mitkä tuottaa taas hirveästi stressiä, niin nyt vaan podailisi, mutta kyllä varmaan aika nopeasti tulee taas se aika, kun on se fiilis, että nyt pitää taas tehdä jotain, että nyt ei jaksa enää, vaan että niin, sitten taas, mutta kyllä se, jos aina lähtee jotain isompaa virittämään, niin kyllä siinä pitää olla, että sulla on se niin kuin täys lataus päällä ja sä lähdet tekemään sitä, mutta nyt niin kuin pääpaino on mulla ihan ehdottomasti podaamisessa. Toi rullaa, ja se ei tarkoita sitä, että nyt mä sanon, että nyt mä vaan podaan, että mä annan kaiken niin kuin ruostua tuossa sivussa, vaan sali pyörii entisellä, PT-hommat pyörii entisellä aika semmoisella ylläpito se meiningillä, niin. Se ei kuitenkaan, se ei ole täyspäiväinen homma sitä ylläpitää sitä, että kaikki taso pysyy ennallaan, niin nyt podaillaan, ylläpidetään bisnestä ja katsotaan sitten tulevaisuudessa. Turha noista se enempää puhua, koska kaikki on täysin haaveiluasteella, niin ei niitä kannata vielä ääneen lipsauttaa. Tiedätkö sä, mitä mä oon miettinyt tässä, niin kun PTV10 on nyt tilanteessa, missä se on, eli tullut hyvin stabiiliksi saliksi ja Porvoon kovemmaksi saliksi ja Etelä-Suomen yhdeksi merkittävimmistä kuntosaleista, ellei koko Suomessa, niin siltä osalla, että ei välttämättä siis kävijämäärillä, vaan siitä, että mikä merkitys kenessä siellä salilla on, niin onko tässä toteuttanut herra Vatanen kovimpia sissimarkkinointivetoja, eli suurin piirtein 0 markkinointikuluilla tehnyt sissimarkkinointi, mitä on hyvä tapa tehdä, jos onnistuu osaa. Ootko sä tehnyt tämän tietoisesti, kun sä loit eka määrätyn seuraajakunnan, määrätyn imagon, ja sen jälkeen sä teit samalla nimellä kuntosali. Oliko tämä tietoinen teko vai tuliko se ajan kanssa, että hei, mulla olisi nyt mahdollisuus, vai oliko se niin, että nyt mä teen tämmöisen nerokkaan jutun, mä alan tekemään tämmöistä juttua YouTubeen, mä alan olemaan esillä, ja sitten kun on aika kypsä, mä teen kuntosalin. Se olisi niin täydellisesti toteutettu Suomen tasolla. Kyllä. Toi kuulostaa hirmu hyvältä suunnitelmaa. Mä haluaisin sanoa, että kyllä näinhän se meni. Mastermind. Minä 7 vuotta sitten aloin tätä suunnittelemaan. Vai oliko se Kalevi, joka oli kyllä kaiken taustalla? Joo, ei, mutta kyllä se pitää sanoa, että kaikki mä oon tehnyt aina niin kuin fiilispohjalta. Mutta kyllä niin kuin siis YouTube-juttuja ja noita somehommia tuli, sen takia mä aloitin ne, koska mä aloitin tekemään PT-hommia silloin 5-6 vuotta sitten, ja mä mietin, että jos mä jollain tavalla haluan erottua, niin se on yksi keino, ja silloin ei vielä hirmu moni tehnyt. Sinä teit, mä en tiedä, näitä niin kuin siis tunnetumpia tyyppejä nyt äkkiseltä ei tule, mutta niitä oli ihan muutamia, ketkä teki YouTube-juttuja tai kirjoitti sen isommin jotain blogia, mutta sen jälkeen se on tosi paljon yleistynyt sitten, että nyt on paljon nuoria kundeja, ketkä tekee, mikä on hyvä, että tulee materiaalia vähän monenlaiselta tyypiltä sitten. Mutta silloin mä lähdin sitä tekemään, ja sitten kaikki on vaan eskaloitunut silleesti, niin kuin mä oon aina miettinyt, että tää olisi siisti juttu ja mä teen tällaisesti nyt, ja tää on siisti juttu ja mä teen nyt tällaisesti, ja et ei ole mitään semmoista, niin kuin, mitä olisin harkinnut ja kirjoittanut paperille ja miettinyt, että tällä minä nyt valloitan, niin ei ole. Ei mitään semmoista niin kuin oikeasti niin kuin tarkkaa suunnitelmaa ei ole, vaan mä tosi fiilispohjalla olen aina mennyt kaikissa noissa, että en mä ole mitään laskelmoinut tai miettinyt, vaan mä oon miettinyt, että tää tuntuu hyvältä, ja sit vaan luottanut siihen ehkä siihen omaan tietynlaiseen vaistoon, että tää on hyvä juttu, ja tietysti tehnyt asiat niin, että mä mietin, että jos tää menee ihan perseelle, niin mulla on kuitenkin sitten plan B, että ei tarvii vetää itsensä jojoon tai että pääsee kaikista tilanteista sitten. Nyt esimerkiksi ottaa vaikka, että kun PT-hommiin ryhdyin, mulla oli tosi vähän asiakkaita, mutta mä irtisanoudun mun työstä, mutta mä kysyn työnantajalta, että saanko tulla takaisin, jos hommat menee perseelle.
Salin mä perustin vasta siinä vaiheessa, kun mä pystyin itse sijoittamaan yli puolet rahoista siihen, että mä tiedän, että jos kaikki menee perseelle ja mä myyn salilaitteet, niin mä oon pankille ok sitten. Että kaiken miettinyt kuitenkin silleen, että entä jos, että mulla on kuitenkin sitten, että ei mene ihan silleen, että rikasta tai rutia köyhää sitten. Ja Suomessa ei mitään saa pistämättä pikkasen riskipelillä. Ei. Ja elämässä ylipäätänsä ei mitään saa, jos ei ole valmis pikkasen riskeeraan. Että ilmastoluonnosta ei ole, että aina on tehtävä sen eteen jotakin. Se on totta. Mutta mä tein pakkotoiston sillain. Mä odotin vuosia internetin nousua, jolloin mä iskin oikeaan aikaan. Kyllä. No Mutta siitä lähti kyllä siis hyvä tarina kyllä sullakin toi pakkotoisto-homma, että kuinka senkin vaan saa. Että kyllä se on vaatinut aika paljon työtä ja tunteja ja varmasti hajoilemista ja kyllä. Mutta näin se vaan, kyllä se, nyt se taas kantaa hedelmää. Nyt homma rullaa varmaan just semmoisella niinku ylläpito-meiningillä, tuotetaan vähän materiaalia, mutta ei sille tarvi aamusta iltaan siellä olla koodaamassa ja miettimässä. Että... No, mä siellä aina aamusta iltaan. Mä oon vähän taikauskonen. Okei. Mä oon tosi patologisen taikauskonen. Eli mä en uskalla esimerkiksi sitä roinaosiota poistaa sieltä. Niin. Se on kaiken alku. Kyllä mä sanoisin, että se on semmoinen yhdenlainen kivijalka. Että, niin. No siis tietysti kaikkihan sun päätettävästi mun näkökanta, että se on yksi semmoinen mielenkiintoisimpia, kun se on kuitenkin tabu, se on vähän salattu asia, mutta on. Siellä siitä puhutaan niin kuin maidon juomisesta taas. Että... Se on noin 3% viesteistä siellä, että se on, ei ole niin merkittävää. Se on tosi pieni. Olisin olettanut, että se olisi jotenkin ollut isompikin. Sitten. Ei, jos se on siis tosi minimaalinen määrä, mitä se aktiviteetti siellä on, mutta sitten kun aina bisneksessä pitäisi, jos sulla on esimerkiksi niin 50 pientä asiakasta, sitten saat yhden mega ison, niin sä et voi unohtaa niitä pieniä asiakkaita silti ja alkaa hoitamaan vaan sitä isoa, vaan mä oon kokenut, että mä haluan palvella nimenomaan loppuun asti sillä periaatteella ja konseptilla, mikä tää lähti. Kyllä, uskotko, että siitä on sulle ollut jotain haittaa tai hallaa tästä, että siellä puhutaan avoimesti sitten NS-kielletyistä aineista? Ikinä ei ole minkään näköistä noottia tullut mistään suosta, eikä minkään näköistä, ei olisi mainostajat ollut siitä koskaan missään vaiheessa näreissä. Se on outoa, että niin siitä ei ole kukaan niin ottanut semmoista kikkaretta niskaansa. Joo, mutta toi on kyllä jopa niin yllättävää, mutta taas toisaalta niin hyvä näin, koska se kuitenkin, kyllähän siellä pidetään siis kuitenkin linja-asiallisena, siellä ei tehdä laittomuksia, siellä ei saa välittää, siellä ei saa puhua mistään tällaisesta, vaan siellä voi puhua omista kokemuksista. Miksi jollain naisten palstalla niin varmasti puhutaan e-pillerikokemuksista ja kaikista muista, että no okei, näitä ei voi laittaa rinnakkain, mutta kuitenkin, että siellä nyt ei välitetä mitään reseptilääkkeitä, vaan puhutaan kokemuksista. Mä oon viitannut aina, jos joku on yhtään maininnut tästä, niin päihdelinkkiin. Kyllä. Eli mikä on, päihdelinkki on vähän niin kuin pakkotoistakin kuitenkin haluaa tukea terveellistä urheilua, eli lähdetään se treeni ravinto edellä ja meidän alueella on kaikki varoitukset kyllä, miten tässä voi käydä. Kyllä. Niin päihdelinkki on se, että ei me voida ehkäistä keskustelua, vaan mitä ottaa keskustella ja ohjastaa sitten siitä terveeseen elämään. Päihdelinkissä on täysin, siis se on aika hurjaa, kun käy lukemassa. Menkää lukee joskus, että siellä on Mitä se estää, että kielletään se keskustelu ja tietynlainen NS-tukiryhmä siellä tai semmoinen? Niin, että ajattelin rännittää diapamea, älä tee sitä. Niin tyyliin joku sanoo ja sitten vältytään amputaatiolta. Että, nimenomaan, kyllä. Että tämähän on hyvä asia osaltaan, huono asia osaltaan, mutta näin niin kuin imagon näkökulmasta se on hyvä ja hyvin vähän huono. Mikäs muuten nyt kiinnostaa, jos sanot lukemia, että 3% on tuossa se viestien määrä, mikä on sitten, niin kuin, onko joku kirkkaasti yli muiden? Yleinen keskustelu, ylivoimaisesti. Joo, kaikki aiheet. Se on niin heterogeenistä porukkaa, että on 75% miehiä, mutta ei sillä ei ole niin kuin mitään, että kaikki olisi niin kuin treenaajia. Aivan. Suuri osahan on aika lailla tavallista niin kuin ihmistä ja kuntosalilla kävijää, että kyllä se kova reenaavien määrä on siellä promille varmaan, jotka tekee tätä hommaa niin kuin oikeasti tosissaan, mutta niitä mä haluan myös palvella sikäli, että todellakin. Että tätä materiaalia, mitä tuotetaan, niin tämä on ydinporukalla. Kyllä. Toki me laveasti viedään sitten niin kuin podcastissa muutenkin pakkotoistoa, niin myös muihin aiheisiin, jossa saadaan sitten ihan tämmöistä yleismaailmassa miesten maailman meininkiä, niin mikäs tässä, että kaikkea voi tehdä, mutta ei jumitu liikaa mihinkään yhteen. Kyllä. Vähän sama kuin sullakin bisneksessä, että niin kuin
pitää sen ydinhomman siinä, eikä lähde liikaa soveltaa, mutta kuitenkin vähän antaa soveltaa. Kyllä. Kyllä tuo niin siis selkeästi tuo sali on rakennettu vähän niin kuin, jos puhutaan tuosta mun yritystoiminnasta, niin rakennettu semmoista selkeästi kehonrakennus niin kuin näkökantilta, mutta totta kai sinne saa joka ikinä tulla treenaamaan, ketkä haluaa tulla, ja haluan sitten myös, että sinne tulee sitä perusporukkaa, mutta se ydinjuttu on kuitenkin se, että se erottuu sillä normimassasta sitten, että siellä myös nämä kovaa treenaavat, mitkä monelle salille eivät ole niin tervetulleita, niin ovat tänne enemmän kuin tervetulleita. Ja tänne on tervetulleita hiljaiset mummelit, ketkä haluaa cross-traineria tehdä, ja sitten myös testotimot, ketkä huutaa siellä ja makaa lattialla 15 minuuttia jalkatreenin jälkeen kaikkien muiden tiellä. Niin, eli kaikennäköistä ihmiset on tervetulleita. Et ei, monella salilla on sitten tuommoinen hardcore-treenaaminen, niin se on sitten jopa ehdottomasti kielletty, että sillä säikytellään sitten muut. Niin ymmärrän heidän linjan, koska se kuitenkin se raha, mikä oikeasti liikkuu, niin on siellä peruskuntoilijaporukassa ja heitä halutaan miellyttää sitten, niin se on ihan ymmärrettävää. Se on se suurin massa, mikä se hilloittuu, osoittaa ne eliksiä, satsiketjut, kaikki mikä tässä on ollut, niin kyllähän se valtavirta menee siihen, mutta sitten niiden liikevaihdosta katsoo tulokset, niin ne on isoja markkinointiyrityksiä, ei välttämättä nyt halua tehdä justi, niillä on kyllä omat strategiat sinne. Kyllä. Niin kuin Red Bullkin on markkinointiyritys eikä mikään urheilujuomayritys niin. Oikeasti, että ne ihan järkyttävä määrä budjetista menee sinne. Joo, kyllä. Ihan muualle sitten. Kyllä. Hei, nyt voitaisiin snappia, meillä on 30 minuuttia länkytetty, 30 minuuttia snappien, heitä sinne. Otetaanko me nyt niitä kysymyksiä, koska nyt. Niitä on täällä. Onko niitä jo tullut sinne? Mä laitoin tulle tuossa aikaisemmin, niin laitoin. Voi herran jumala, nytkö sä oot pistänyt sinne? Niin, mutta nythän se on paremmin, kun niitä on siellä, kun nyt sitten yksitellen odotella. Mutta jos sä haluat, niin täällä niitä on. No me joudutaan tekemään niin kuin sä oot siinä sanonut. Joo. Montako 100 siellä nyt sitten on jo? Ei tossa ihan hirveätä määrää edes loppujen lopuksi. Annapa tänne sillä, ettei puhelimen lukkoon. No mä just laitan tosta. Ja jos siellä on jotakin semmoisia nyt, mitä mä vahingossa klikkaan, niin sen takia. Joo, ei siellä pitäisi olla mitään. Niin, että se tulee joku vaimokkeesi rakkausviesti. Niin. Tissit pamahtaa, mutta joo. Sen verran on kyllä hyvät tissit, että ihan mieluusti sinulle ne näyttäisin kyllä. Mun pitää seurata takaisin. Kuka se on? Jasmin Vatanen. Hei, mikäs tää? Onko teillä jotain Vispilän kauppaa nyt? No ei ole kyllä Vispilän kauppaa, mutta nyt on. Hei, jos sä haluat, niin tässä on tämmönen super extra teline. Tälläkö sä muuten teet noin? Pidemmän ajan seuraajat niin tietää mun Diasporal pahvilaatikon, mikä toimii mun puhelimen pidikkeenä varmaan viimeiset 4 vuotta. Siitähän tuli hirveä halo jossakin tullutkin. En mä muista. Ihan naurettava keissi. Siis voi olla. Mutta siis mulla on semmoinen Diasporal-laatikko, mikä on pieni, mutta sen kun kanne aukasin, se puhelimen sai siihen niin nostettua sille 5-tasoon, ja se oli aina mulla tossa noin. Mä sitä varmaan ihan valehtelematta 4 vuotta käytin sitä, ja se rupesi ränsistämään se laatikko aika pahasti. Ja nyt Thaimaassa kun olin, niin mä näin tommosen, että on olemassa tommosia puhelintelineitä. Joo. Välittömästi ostin, aivan välittömästi. Ostin vaimollekin. Joo, ja näitähän on, mutta koskaan ei ole vaivautunut pistään noin 5 euroa tämmöiseen, vaan sitten tulee viritetty kolapullo johonkin, ja se kaatuu aina. Toi on niinku tommonen, tiettäkö, elämän yksi pelastaja. Hei, onko sulla Audissa pyöreät noin? Tuulettimen röörit? Ei ole. Mulla. Ei välistä. Ja kun se on 360, niin mä ostin kato fiksua semmoisia, mikä törkätään siihen. Enhän mä tajunnut, että se aivan, ei oikein eihän se toimi, kun se vispaa ees taas siinä. No niin, me lähdetään kysymään nyt. Nämä on Snapchattiin Vataset tulee kysymyksiä. Mä kysyn, ettei me Vatasen yksin puheluksi. Vatanen vastaa, ja sitten jos on yhteiskysymyksiä, niin sitten kummakin kommentoidaan siihen sillä lailla. Matt PLV tuplaveillä kysyy, Notta, selvimmät merkit aineenvaihdon hidastumisesta dietillä. Kyllähän se nyt on ihan vaan niin silleen, että se dieetti ei enää edisty enää välttämättä sitten. Eli keho pikkuhiljaa adaptoituu siihen ravintoon, mitä se saa. Eli ihan sinänsä hyvä systeemi, eli jos tulee vaikka pula-aika, niin keho sitten pystyy alentamaan vähän kierroksia, mutta dieetillähän se on tietysti hyvin inhottava juttu se, että se konekin hidastuu, niin kyllä se nyt omalla kohdalla niin on ihan sitä, että se dieetti ei enää vaan etene, se rasva ei enää palakkaan samalla tavalla ja sitten joudutaan kiristämään sitä joko ruokavalio tai kulutuksen määrää, että tuossa se niin kuin yksinkertaisimmillaan on. Ja dieetin suurimpia haasteita onkin tuo aineenvaihdon ylläpitäminen, että metabolia on se, mikä rasva polttaa. Kyllä. Konaa kysyy meidän
Maki, me lähdetään Konaan kanssa muuten SKL ja SM-kisoihin kuvaamaan yhdessä. Katos vaan. Me lähdetään Konaan kanssa tuonne Saimaalle kylpyläviikolle. Hetkonen. Voidaan sinnekin mennä Saimaalle. Konaa tulee meitsin messiin ja mennään sinne pressipassalla tekee vähän matskuja kaikille. Kona on hyvä tyyppi. On, ja mä haluan, että hän pääsee vielä paremmin. Kissu tuli, ei ole näkynyt Kalevia. No, Tupsu tuli taas. Luulen, että se on varmaan nukkumassa. Voi että kun ottaisin syli, on niin kivan näköinen. Konaan kysyy. Erittäin hyvää duunia ruudun toiselle puolelle. Erittäin hyvää päivää. Miten mä voin lukea noin väärin? Oletko koskaan laskenut paljonko esimerkiksi viikossa kautta kuukaudesta ensimmäisen vuoden aikana kävi kertakäynnillä väkeä keskimäärin salilla? Varmasti Suomen suosituin turistikohde, suluissa sali. Nyt joudun kysymään, että mitä sinä kysyttiin? Oletko koskaan laskenut paljonko esim. Viikossa kautta kuukaudesta tai ensimmäisen vuoden aikana kävi kertakäynnillä väkeä keskimäärin? Okay. Yksittäisiä ostoksia. Kyllä kyllä se on semmoinen homma, että mä tuossa yksi päivä itse asiassa katoin. En kattonut ihan se ensimmäinen, kun se ensimmäinen NS-vuosi oli puolikas vuosi, eli kun mä sen elokuussa tein, mutta nyt kun 2017, niin mä pikkasen katoin sitä dataa just tommonen kiinnostakin, niin niitä ei nyt mitenkään ihan mahdottomasti, mutta oli yli 1000 kertakäyntiä, joka sitten kuitenkin päivälle tarkoittaa, onko se tyylin 3, niin yli 1000. Ja siihen voi laskea sitten myös kilpailijat, jotka ovat käyneet. Niitähän sä et välttämättä. Ei, joo, siis nämä oli ketä nyt niinku sille on niinku siis kassan kautta mennyt. Niin. Sitten jos on tullut frendejä tai muita tämmöisiä, kenestä sit sinänsä hyötynyt esimerkiksi sosiaalisen median kautta, niin heiltä en tietenkään mitään rahaa ottanut siitä. Niin. Kyllä siinä on silleen pieneksi saliksi niin aika paljon, mutta siis joku iso sali niin saattaa tehdä kuukaudessa ton verran, mutta pitää muistaa, että PTB-kymiä pikkusali, isot salit, isoja saleja. Ja ollut varmasti paljon niin kuin sillä mukavaa, kun markkinointi se, että täällä Porvoossa käy kilpailijoita ja muita tekemässä videoita ja ottamassa kuvia ja muuta, että se on aina niin kuin, välttämättä kaikki osaa arvostaa sitä, että niin kuin jos mulla olisi kuntosali, totta kai mä en rupeisi tinkaamaan 20 euron kertamaksua kavereilta, jotka on merkittäviä tekijöitä tässä skenessä, vaan silloin toki he ymmärtää sen, että kun he tulee ilmaiseksi, he myös antaa jotakin. Kyllä, siis toi on siis tuommoista niinku markkinoinnista, että jos mä jollekin sanon, että hei, tää ei maksa sulle mitään, sitten on, että oikeasti se on semmoinen niinku pikkuele, mutta siis kun mä taas niin oon somehommaa pyörittänyt, niin mä mietin, että jos se nyt laittaa kuvan, minkä näkee taas vaikka 500 ihmistä, niin se 5 € on aika niin halpa hinta siitä mainoksesta, että 500 ihmistä näkee ja taas PTV-kym jää jonkun mieleen sitten. Ja, että se on niin kuin, sitä moni ei vaan ymmärrä sitten, niin kuin, että sen merkitystä, mutta onneksi minä ymmärrän. Jesse Salamaa. Podcastin kyssäri, jos sulla olisi genetiikkaa niin kova, että olisi ollut Mr. O-aineesta, olisitko lähtenyt tavoittelemaan sitä? Mistä sä tiedät, se vielä onko Mr. O? Ei ole vaan, mutta okei. Loukkaannuin. Eli herneet nokkaan. Jos olisi mahdollisuus olla maailman paras, niin totta kai mä satsaisin siihen kaikki. Jos olisi se semmoinen niinku yksi 100, sanotaanko, mahdollisuus olla maailman paras, niin ehdottomasti lähtisin tavoittelemaan, mutta en laittaa silti kuitenkaan henkeäni pantiksi, vaan pyrkisin tekemään niin fiksuiksi kuin pystyy tekemään, mutta olisi todella vaikea jättää mahdollisuus käyttämättä, jos sä huomaat, että sä oot parempi kuin esim. Yksikään Suomesta tai yksikään Pohjoismaista, niin tosi vaikeahan se on silleen, että mä nyt vaikka rupean pelaamaan golfia sitten. Totta kai satsaisin, mutta sanotaanko, että kyllä se tekeminen on tälläkin hetkellä sillä tasolla, että en mä niinku, sanotaanko treeni ja ravinnon kanssa niin ihan niinku hirveästi varmaan pysty sitten loppujen lopuksi kiristämään, tai siis silleen, että sille saisi merkittävää niinku ekstra hyötyä, että kyllä se niinku tekeminen on kovalla tasolla koko ajan, mutta se on sitten muutama muu muuttuja on se, mitkä määrää sitten, ja se genetiikka on tietysti kaikista isommassa roolissa sitten siinä, kenestä tulee ykkönen ja kuka jää häntä päähän. Ja jos olisi oikeasti genetiikka pohja olla Mr. Olympia, niin se ei välttämättä onnistu tässä kotomaassa. Ehkä pitäisi lähteä kunnon ympäristöön, kunnon valmentajien, eli ottaa juuri joku maailmanluokan valmentaja, joka on valmentanut tämän tason jätkiä. Kyllä.
iskee sinne kylkeen ja puitteet myös sen mukaisesti. Mä en usko, että se onnistuisi täältä kotomaasta, vaikka olisi vielä hiititasoinen fysiikka. Sun olisi pakko lähteä vaikuttamaan sinne jenkkeihin tai ainakin lähellä. Kyllä, ja sitten muutenkin ylipäätään se ilmapiiri ja kaikki sitten, että jos sä pääset saman tasoisten kaveritten kanssa treenaamaan, niin se ehkä pikkasen työntää enemmän eteenpäin kuin että nyt mennään huppupäässä yksin tonne vähän pyllistelemään. Niin. Mutta jos nyt tämmöinen olisi, niin kyllä se ehdottomasti, jos vaan pystyisi taloudellisesti sen toteuttamaan, niin kyllä se ehdottomasti olisi muutto jonnekin oikeasti. Mikäs se on se nyt kuuminta täällä? Onko se Kuwaitissa? Joo. Pitäisikö se lähteä sitten Kuwaittiin, niin jos saisi jonkun, ja luultavasti jos olisi tämmöistä niin kuin oikeasti Mr. Olympia-genetiikkaa, niin varmaan saisi pelattua itselle aika hyvät sponsorit kuitenkin, millä jopa pystyisi sitten toteuttamaan täysin ammattilaiskehorakentajan elämää, niin en mä tänne Suomeen jäisi, en missään tapauksessa. En minäkään. Pelaisin vaan silleen, että vaimollakin olisi mahdollisuus lähteä mukaan ja kimpsut ja kampsut kasaan ja jonnekin vähän lämpimämpää. Ai Kalevi kuule olisi jossakin tuolla. Kalevi pärjäisi hyvin vaikka vähän lämpimämmässäkin. Kyllä, tuo ei ole karvoja. Kuitunen kysyy. Jos kisaisit kehorakennuksessa missä sarjassa raskas, tietenkin ei tarvitse enempää vastata siihen. Joo, no Suomessa on vaan hassu toi raskas plus 90. Ei niin tänne mahdu mihinkään alempaa enää. Pituuden takia, ei lihasmassa vaan pituuden takia, niin se jo ajaa sitten välttämättä sinne isompaan. Jesuardo Espanjasta kysyy. Reverse-dietillä kun vetää 6-8 viikkoa korottaen kaloreita 100 kaloria viikossa, niin millaisilla miinuskaloreilla kannattaa ne 1-2 viikon insuliiniherkistelyt vetää? Nyt menee taas tähän valmennuspuolelle, että alkaa olemaan vähän turhan. Jos minä saan ihan henkilökohtaisen mielipiteen antaa tähän näin, liiallinen kikkailu liian varhaisessa vaiheessa, niin se todellinen hyöty. Tietysti jos siitä saa mielihyvää ja intoa, niin totta kai, mutta esimerkiksi itse niin enpä ole koskaan miettinyt sen enempää, millä tasolla mun insuliiniherkkyys nyt on, että se on niin, puhutaan näistä hormonia, jos niinku luonnollisin keinoin yrittää vaikuttaa tietty hormonitoimintoihin, niin totta kai siinä pystyy varmasti jotain pientä, mutta se oikeasti loppujen lopuksi se, että oot sä vuoden päästä vitusti isompi vai et, niin se ei vaikuta siihen. Mutta mä en tiedä, mikällä saattaa olla enemmän tähän tietoon. Mä oon aina sitten hifistelyjutut, niin mä sanon suoraan, että se ei ole mun ala. Jos haluaa siihen neuvoja, niin sit pitää kysyä joltain muuta. No reversiettaaminen on ehkä, jos haluaisit oikeasti jesuoda, niin kysy Utilta, ja Utti tietenkin ottaa sitä rahaa, mutta Utti on reversidietissä kyllä erittäin kokenut. Mutta sen mä sanoisin tästä ylenpalttisesta hifistelystä, että se on ehkäisevä tekijä lihaskasvun kannalta, eli kun me puhutaan sillä tasolla hifistelystä, että paljonko jalkatreeni lisää kasvuhormonitasoja yötä vasten tai paljonko testosteronimäärät lisääntyy masturboidessa, niin silloin se kumoutuu jo pelkästään sillä, että sun stressihormoni nousee marginaalisen määrän, joka kumoo sen marginaalisen hyödyn. Eli liika hifistely ehkäisee sitä kehitystä sen takia, että silloin se energia ei mene siihen tekemiseen, vaan siihen, että keksitään tapoja tehdä asia aina paremmin, vaikka ne ei välttämättä ole paremmin tehty siltikään. Eli älkää liikaa menkö siihen syvään, koska lihas on semmoinen, että jos sä lyöt puukolla reiteen, sulla tulee haava, niin se haava umpeutuu ja se keho korjaa sen. Jos sä teet mikrovaurioita lihakseen, treenaamalla tarpeeksi kovaa oikealla tapaa sinulle, keho korjaa sen, lihas joutuu vahvistumaan. Tämä mekanismi on kaikista suurin mekanismi lihaskasvulle. Sitten on frekvenssit ja sitten on herkistelyt, sitten on reverse-dietit ja insuliiniherkkyydet tämmöiset, mutta se damage on sinne tehtävä tavalla tai toisella säännöllisesti, että se lihas tulee vahvemmaksi ja adaptoituu siihen, jolloin taas mennään kovemmaan. Kyllä. Ja ootappa, mulla oli tähän joku tosi hyvä pointti vielä. Annappa tulla. Hieno kello. Onko? Nostitko ihan siihen sen takia, että mä näen sen? Eikö se ole ollut tossa? Mä en ole noin massiivista kelloa nähnyt kellään. Eikö hieno? Painaako se paljon? Swole o'clock. Joo, paljon se painaa. Okei. On se sillä jestas mikä Juman kautta. Eikö sen takia? Sun pitää välillä vasemmassa kädessä, eikö oikeassa kädessä, koska tässä kasvaa. Kyllä mä pidän vasemmassa, kun se on sentin pienempi. Ai sen takia? No. Mutta siis tuohon hifistelyyn, niin siis mä oon aina sanonut, että sillä, kun oikeasti puhutaan hifistelystä, esim. Tämän luokan, niin kuin, että mietitään insuliiniherkkyyttä ja
jotain muita just esim. Miten vaikuttaa omiin testosteronitasoihin tai kasvuhormonituotantoon tai muihin tämmöisiin NS-anabolisiin mekanismeihin luonnollisin keinoin, niin mä aina sanon, että jos sä saat siitä lisäintoa, jos se saa sut tekemään kovempaa, jos se saa sut tekemään tarkemmin ja tehokkaammin kaiken muunkin, tee. Mutta jos se on sit on vaan sitä, että oikeasti salilla se tekeminen on semmoista, että no mitä nyt pääsääntöisesti salilla näkee, että se nyt on semmoista vähän läpsyttelyä ja mä näen kilometrin päästä, että sä olisit saanut siinä jalkapressissä vielä 15, jos olisit yrittänyt. Eli jos se tekeminen on sillä tasolla, mutta sit mietitään näitä mikro juttuja, mitkä loppujen lopuksi ei tule vaikuttamaan sun kehittymiseen, niin siinä vaiheessa ne kannattaa vaan jättää melkein tekemättä ja keskittyä siihen, että siinä jalkapressissä teet ne 15 ja sen jälkeen sä menet kotiin ja syöt vatsan täyteen ruokaa, piste. Että välillä tulee asiakkaita, ketkä sitten lähettää kuntokuvat ja siitä nyt välillä pitää sanoa rehellisesti, että sitä kuvasta ei yksinkertaisesti pysty sanomaan, onko tämä ihminen koskaan harrastanut kuntosalilla käymistä. Ja sitten esitietoihin kirjoitetaan kaikki systeemit, mitä ollaan käytetty, tai siis en puhu mistä aineesta, vaan näistä kaikennäköistä hifistelyistä, ja puolet tekstistä on semmoista, mitä mä en ymmärrä edes. On kaikkea, tieteellisiä termejä ja linkitetty kaikkea eri tämmöisiä tutkimuksia, ja sitten se kuva on kuitenkin semmoinen, että kyllä se nyt kannattaa lähteä siitä, että nyt harjoitellaan kyykkäämään ja tehdään se kyykkysarja vaikka nyt elämä ensimmäistä kertaa sitten kunnolla loppuun asti. Niin, kannattaa lähteä aina niistä, mutta mikä siinä, jos on koko paketti täysin kasassa, sulla on kaikki optimaalista, sä treenaat kun hullu, sä syöt oikein, niin mikä siinä sitten ruveta hifistelemään, kunhan se kivijalka on rakennettu sinne alle. Kyllä, ja sitten kun hifistely yleensä on hyvin marginaalisia hyötyjä haetaan ylipäätänsä siinä, niin mä sanoisin, että yksi ainoa todella tehokkaasti yliviety treeni, mikä on kohdelihaksella tehty ja ajettu läpi se reeni, tehty vähän ekstra toistoja, sen merkitys on suurempi kuin yhdenkään hifistelyjutun tekeminen illalla ennen nukkumaan menoa. Kyllä. Keskittykää tekemään se perustyö täysiä ja sen jälkeen, jos on hifisteltävää, hifistelkää sitten. Kyllä. Ja tästä hifistelystä, kato! Kalevi tuli. Kesti 47 minuuttia. Varovasti. Se on nyt niin möreitä ääntä keittiössä. Tuosta hifistelystä sen verran vielä, että mulla on yksi tuttu, erittäin kovatason kehorakentaja, oli aikanaan tasot klassikissa tosi alhaiset, ja niitä koetettiin nostaa kaikilla mahdollisilla yrteillä, mitä on tripulukset, stinkit, se koitti kaiken, mitä testosteronitasojen nostamiseen, ne arvot ei inahtanutkaan. Kyllä. Eli niitä, kun ne on alhaalla, ne on syystä alhaalla ja siihen voi vaikuttaa kaloreiden nostamisella, liikunnan muuttamisella, mutta ei siihen ole mitään pienen tason hifistelykikkaa, vaan se vaatii suuria muutoksia elämän tavassakin testosteronien heilauttaminen johonkin suuntaan. Kyllä, tai joku vaikka sanotaanko, jos olet vaikka lihava, niin ei sun kannata ruveta mitään sinkkiä syömään, vaan otat ne rasvat sinne 10 ja 12 pintaan ja sitten vaikka katsotaan mitäs tää, mutta okei, se vaatii duunia, mutta mitäpä luulette, onko mitään koskaan sen isompaa tapahtunut tekemättä duunia, niin ei ole. Tää vähän karkastaa aihe, mutta tuosta, mikä oli alkuperäinen kysymys, reverse diettaaminen, mä en valitettavasti pysty siinä mitään semmoista faktaa sanomaan, koska mä en ole tähän 10 vuoden aikana, niin mun ei ole tarvinnut miettiä tommosia asioita vielä toistaiseksi, ehkä sitten jossain vaiheessa. Tuomas Samuel kysyy, että tuletko ikinä lopettamaan kuntosalilla treenaamista? Kysymys voi olla meille kummallekin. Tietysti elämästä ei voi ennustaa koskaan mitä tapahtuu, mutta niin pitkään kun pysyn terveenä ja ehjänä, niin todella vaikea kuvitella, että lopettaisin. Miksi lopettaa? En usko, että mielenkiinto tulee koskaan hiipumaan, koska kuitenkin haluan pysyä loppuun asti hyvässä kunnossa. En tarkoita, että tarvitse olla missään superlihaksikassa kunnossa, mutta hyvässä kunnossa, ja se nyt oikeastaan lihaksen puolesta ei tapahdu missään muualla kuin vastusharjoittelulla, joten en usko, että tulen lopettamaan. Enkä minäkään välttämättä. Niin kauan kun kiinnostaa, tämä on kivaa tämä tekeminen, sen takia mä teen nyt, niin sitten kun alkaa olemaan vastenmielestä, mistä en tykkää, sen jälkeen mä en enää harrasta sitä. Keksin jonkun muun tavan liikkua, etten nyt liho ihan älyttömästi. Kyllä. Seuraava kysymys. Kalevi on tuossa nyt on podcasti laukun päällä. Hei, huomio, Kalevi näyttää livenä pienemmältä, mitä se on videoissa. Huomattavasti pienemmältä. Musta sanotaan ihan samaa aina. Oikeasti, mä oon luullut, että se on niinku isompi. Se pääkin on tosi minikokoinen.
Toi huppari tekee vaan. Voi että se on sulonen kissa. Se haistelee vähän mun kättä tossa. Voi Kalevi, kun mun on pakko ottaa sen, kun mä lähden sut syliin. Joonas Matias kysyy seuraavaa. Kummallekin, vaikuttaako nikotiini lihasten kasvuun? En vastaa mitään, koska en tiedä. Ei vaikuta lihasten kasvuun. Nikotiini on samanlainen stimulantti kuin kofeiini, eli se ei stimulantti ole vaarallinen. Nikotiini vaikuttaa pintaverenkiertoon hetkellisesti ja lähimuisti paranee noin 20-25% lyhyellä ajalla, eli tyyli minuutessa jo. Näin on tutkittu, mutta sillä vaikutus on pintaverenkiertoon, verisuonten supistumiseen hyvin akuutisti, eli nikotiinia otettu. Nyt otetaan nikotiinia, se ei vaikuta enää 10 minuutin päästä yhtään mitään. Sen huomaa siinä, kun ottaa ison määrän nikotiinia kerralla, kun alkaa hengestyttää heti välittömästi. Se vaikuttaa sen verran siihen, mutta se menee 10 sekunnin päästä ohitte. Ei varsinaisesti ole vaikutusta lihaskasvuun. Selvä. Ja taas puhutaan, että marginaalisesti voi olla, mutta se ei tarkoita, että se käytännössä mitään merkitystä. Mutta siitä huolimatta emme voi suositella kumpikaan nikotiinituotteita kenellekään. Ei missään nimessä. Kahvia voi suositella, siitä on uusimpia tutkimuksia, ehkäisee Parkinsonin tautia ja paljon kahvin flavonoidit ja muut, nimenomaan suoratinkahvin. Okay. Suoratinkahvin. Terveysedut on merkittävät, eli juokaa kahvia ihmiset järkevästi. Kyllä. Puttonen. Onko Vatasen ukolla möreä ääni, kun sulla on, no mitä? Niin onko sun faijalla möreä ääni, kun sulla on tommonen viskibasso? Mulla ei normaalisti ole kyllä mitenkään normaali möreämpi ääni, mutta jos jotain striimiä tai tämmöistä tehdään, niin minä ehkä tarkoituksella hieman alennan tätä puhetta tämmöisen monotomiseksi yöradiojuontajan moodiin, mutta faijalla ihan normaali ääni ja niin on myös minullakin. Elämää ja erotiikkaa oli ohjelma joskus aikanaan. Kyllä. Daniel Fing. No, tuliko pitkä? Ei tää. Voiko natikkapodarit treenata samaa tapaa kuin pro-podarit? Riippuu miten pro-podarit treenaa, mutta voi treenata samaa tapaa, mutta palautumista pitää tarkkailla ja palautumisen määrä pitää olla suurempi, ja että sä palaudut ylipäätänsä. Kyllä, tätä monesti kysytään mulla ja jotenkin oletetaan, että kun nappi menee suuhun, olet supermies, pystyt treenaamaan 10 kertaa. Jos ei nappi mene suuhun, olet kuolemainen, voi treenata 4 kertaa viikossa. Ja se on paskapuhetta. Se on suurin tekijä sille, että mitä sä pystyt kestämään. Totta kai liittyy geneettisiä asioita varmasti, että jostain ei vaan voi tulla yhtä kovaa kuin toisesta, mutta kaikista suurin tekijä heti sen jälkeen on se, että mihin sä sen kropaan totuutat. Jos mä lähden nyt juoksemaan, niin mä juoksen kilometrin ja yskin keuhkoni pihalle. Merijalkaväen sotilas, kuka on harrastanut sitä, harjoitellut 10 vuotta, se voi juosta koko päivän ja sitten mennä nukkumaan ja herätä aamulla ja lähteä taas juoksemaan koko päivän, mihin mä kuolisin, jos mä yrittäisin viikon tehdä. Minkä takia? Onko se vetänyt steroideja ja minä en? Luultavasti syy ei ole siinä, vaan siinä, että minä en ole sitä harjoitellut, sillä on pitkä pohja siinä, mulla ei ole. Sama kuntosalitreenaamassa, jos sä aloitat 3 kertaa, voi olla ihan hyvä määrä. 10 vuotta, kun sä oot sitä tehnyt, sä oot systemaattisesti hiljaisesti noussut, niin se ei ole mikään outo juttu, että sä pystyt tekemään vaikka 10 treeniä viikkoa, riippuen tietysti, jos sun on joku raskas työ, niin et välttämättä, mutta tietysti ero tulee siinä, että aineita käyttämällä sun ehkä ei tarvitse pitää kevennysjaksoja tai jotain huilijaksoja niin usein, mutta se ei tarkoita, että vois niitä kovia treenisykäyksiä tehdä ihan täysin samalla intensiteetillä kuin joku, kuka pumppaa itsensä täyteen aineita. Kyllä, esimerkkinä meillä hyvä, erittäin kovalla intensiteetillä ja sykkeellä vetävä Jarno Olmala, joka treenaa. Joo, hänet on ottanut monesti esimerkiksi tässä näin. Tosi kovalla frekvenssillä reenaa kovaa ja teki mun kanssa sen Smith-kyykkysysteemin, veti läpi ihan yhtä lailla sen, ja tottaankaan se koville otti kummallekin, mutta ei Arnolla sen kummemmin, koska se on totuttanut kroppansa siihen, että kestää, ja se tekee susta vaan kestävämmän yksilön siinä. Kyllä, niin se on silleen toisaalta tämä kysymys jopa ärsyttää mua välillä. Tai mä oon sanonut, että jos sä haluat tehdä itsellesi rajat, jos sä haluat uskoa, että on tehty tutkimus, jossa sanotaan, että proteiinisynteesi, insuliiniherkkyys ja pälä 27 tuntia ja 72 tuntia ja muuta. Jos sä haluat asettaa itsellesi rajat, sen kun asetat, mutta sä asetat itsellesi just semmoisen pienen rajoittimen sun kehitykseen, että jos sä haluat uskoa, että susta ei ole siihen, niin sitten asiat olkoon näin. Itse mä en aseta itselleni mitään rajoja, mä kokeilen mitä mä kestän, milloin tulee raja vastaan, sitten mä tiedän missä mennään, mutta vähän ärsyttää semmoset taas, no en sano yhtään mitään, mutta älkää asettako itselleen rajoja.
Haastakaa itseenne. Nimenomaan. Stoppi tulee jossakin vaiheessa vastaan, tiedätte missä stoppi on, kuinka korkealle voitte vetää. Kyllä. Saknir kysyy meiltä seuraavaa. Jos elämässä ei olisi salia ja moottoripyöriä, millä vapaa-aika täyttyisi? Todella hankala kysymys aina näitä, että mitä jos, koska ei ole koskaan tarvinnut miettiä sitä, mutta siis no, mä oon aina vastannut vähän samalla tavalla, että jos nyt sali vietäisi pois ja moottoripyörät vietäisi pois ja nyt olisi pakko keksiä joku aktiviteetti, niin ehkä seuraava, mikä sitten kiinnostaa, niin olisi sitten mahdollisesti vaikka joku kamppailulaji. Se on semmoinen aika stereotypinen, mutta se on semmoinen maskuliininen äijähomma, niin se ehkä kiinnostaa sitten seuraavaksi, mutta tällä hetkellä ei kiinnosta pätkääkään, mutta jos kaikki vietäisi pois, niin ehkä se rupeaa sitten seuraavaksi eniten kiinnostamaan. Homopainimaan. Mitä Mike tekisi? Mä varmaan alkaisin enemmän harrastelemaan autoja. Okei, joo, mutta entä ne autot vietäisi pois? No mutta ei se mun harrastus. Multa vietiin moottoripyörät, eikä sekään muun semmoinen. Mutta ei mulla harrastuksia. Multa vietäisi pelaaminen ja sali pois, mitkä on nyt harrastuksia. Joo. No sali on elämäntapa, työ. Autojuttuja kyllä, ehdottomasti. Juoksisin kaikissa satana paikoissa ja kuolaisin spoilereita. Niinpä. Juhani 85. Hei Juhani. Progressio on kirjoitettu väärin koolla. Voi Juhani. Jos progressio jurnaa paikallaan esim. Penkissä, miten olisi järkevä lähteä hakemaan mahdollista lisäkehitystä? Siinä on nyt ensinnä Juhani, nyt kirjoitusasukuntoon tuossa lisäkehitystä on yhdyssana ja lähteä on lähteä. Mutta entä jos Juhani on taas tämmöinen, että hän ei ole niin fiksu taas teoriapuolella, mutta käytännön puolella oikein tekijäkaveri, niin eipäs dumpata nyt. Pidä viikkotaukoon, mä sanon penkkiin. Mä oon penkannut tosi paljon. Joo. Eli jos sulla on se, ja se on ihan normaalia, että et voi penkissä ikuisesti nostaa joka viikko sitä kuormaa, se ei vaan ole mahdollista. Fakta. Eli sun on pakko jossakin vaiheessa junnaa paikallaan, jotta se kroppa, jos sä pidät toistot samana, eli sulla tulee samalla painolla sama toistomäärä joka viikko, se ei ole alaspäin menemistä, vaan se on sitä, että se kroppa adaptoituu hiljalleen siihen ja yhtäkkiä se pomppaa taas ylöspäin. Älä luomuta siinä progressiossa tai mene muuttaa mitään systeemiä. Ota pikkuinen lepoviikko, jätä yksi treeni välistä, me uudestaan. Ja minun näkökanta tähän, että silloin alkaa vasta se oikea treenaaminen, kun sulle tulee seinä vastaan. Kuka tahansa, niin kivahan se alussa on ihan sama, että vaikka aloitit kuurin, niin kivahan se alussa on kehittyä, tai aloitit salihommat, kivahan se on alussa kehittyä, mutta siinä vaiheessa aletaan puntaroimaan vasta miestä, kun se raja tulee. Ja se ei olekaan sitä, että joka viikko onnistumista, vaan siellä voi olla, että junnataan ja sitten saadaan 11 lisää, sitten taas junnataan ja saadaan 11 lisää ja vedetään vuostetaan, niin ei hemmetti, siellähän tuli 15 lisää taas siihen ja se on selkeää kehittymistä. Että silloin alkaa vasta se oikeasti itsensä haastaminen ja silloin ei tule miettiä, että mitä mä teen nyt väärin. Et sä tee mitään väärin, vaan se kuuluu asiaan. Et sä ei lihaskaan kehity vaan joka viikko taas puoli kiloa. Välillä tulee aika jaksoja, kun ei saakelit, se ei kehity ja välillä saattaa tulla taas kasvupyräys. Kyllä, ja painoprogressiolla se on ehkä lyhin tie progressioissa. Eli jos se tulee seinä vastaan paljon nopeammin kuin missään muussa toista progressiossa, voidaan mennä aika pitkällekin, kunnes toista alkaa olla tyyliin 60. Siinä enää mitään, se on jo aerobista hommaa. Mutta painoprogressiossa seinä tulee vastaan kaikista nopeiten, niin silloin se on ihan ymmärrettävää, että se stoppaa jossakin vaiheessa, hidastuu kehitys tosi radikaalisti, mutta eteenpäin pääsee vain ja ainoastaan toteuttamalla sitä samaa kaavaa siinä, että haastamalla sitä lihasta ja totuttamalla se korkeampiin painoihin. Kyllä, eli päivästä toiseen samaa grindaamista. Kyllä, grindaamista. Aksu 69. Kuinka pitkä treenitausta Mikellä on? 20 vuotta ylitte on käyty salilla, mutta viimeiset 5 vuotta kaikista kovimmin otettu siihen ravinnon ja treenin suhteen niin kuin, semmoista fokusta. Erittäin hyvä. Justodippi. Tuli mieleen tuosta Get Huge 2 ruokaohjelmasta, että syön eka vaikka aamupalan ensimmäinen 1,1. Mitä? Aamupalan 1,1, niin voinko syödä sen jälkeen 2 vai pitääkö syödä 2,2? Mikä tämä on? Siis se tarkoittaa vaan 1 ja 1,1, niin oli vaan, että siinä jokaisella aterialla on 2 eri vaihtoehtoa, ja niistä saa valita aina ihan kumman vaan, kunhan ei välttämättä lähde sotkemaan niitä aterioita sinänsä keskenään, eli valitset aina niistä 2 vaihtoehdosta jomman kumman pisteen. Jep.
Tämmöiselle, joka ei asiaa tiedä, niin aika hassua, 1.1 ateria. Joo, mä vaan ajattelin, että siihen piti joku, että sit jos puhutaan niistä eri aterioista, niin on joku, että tässä on tämä ykkösateria, tämä on tämä 1.1. Tai... Meillä on 5 minuuttia aikaa vastata kysymyksiin, ennen kuin tämä kuuetaan loppuun. Pentut. Eli ne, jotka jää nyt kysymättä täällä, niin ei voi mitään. No can do. No harm done. Pentu D. Miksi et silti ota tarraa pois, viittaa johonkin snappiin? Tämä ei ole meidän podcastiin, on kyseessä Santeri K. Jos haluaa kehittyä kehorakennuksessa, niin mistä kannattaa etsiä tietoa? En siis puhu CBP-kehorakennuksesta, vaan kehorakennuksesta. Minä sanon, että kokeneilta kehorakentajilta, kuka esimerkiksi tekee valmennus- tai PT-hommia, sanoisin, että mieluummin luottaa yhteen hyvään lähteeseen, kuin että menet sekoittamaan pään internettiin. Haet yhden ja uskot yhtä. Nämä loppuukin sopivasti, 3 täällä vielä. Joo. Vai ymmärrät, tulee sitten lisää. Vuorio Alvar. No, se on vaan vastaus johonkin. Pitäisikö sun nää... Ei noita tarvii lukea näistä. Ei kun siis, että sä et tiedä, kun sulla on vastattu. Mutta tää on vaan, meikä on ollut monta kertaa sillä. En mä ymmärrä. Johonkin snappiin vasta. Roope Rissanen. Jos haluaa luoda lihasmassaa nopeasti, onko lihasten kasvattajista hyötyä esim. Mutantin test vai tuleeko paremmin ilman? Kuten tuossa aikaisemmin sanoin, niin testosteronitasojen manipuloiminen ravinnolla ja pienillä muutoksilla on hyvin turha tie. Eli älä tuhlaa rahaa. Osta siitä, tuolla hinnalla sä saat aminohappoja tai hyvää nopeasti myötävää hiilihydraattia tai esimerkiksi proteiinia, heraa. Sä hyödyt niistä huomattavasti enemmän kuin mistä tuossa. Testosteronitasoihin kehitykseen vaikuttavan noston saa yhdellä asialla, jota emme voi miken kanssa kumpikaan suositella terveelle yksilölle, kuka sitä ei tarvitse. Joo, ja sitten tämmöinen, kun testosteronitasot, kun aina luullaan, että sillä on merkitystä, että jollakin on luontaisesti korkeat. Sitä on tutkittu, että jos se on viiterajojen alarajassa ja viiterajojen ylärajassa, se merkitys sille kehitykselle on hyvin helvetisti erollisesti pieni. Eli se ei ole niin, että sulla on korkeat testosteronit luonnollisesti, se ero on minimaalinen. Kyllä. Silloin kun mennään suprafysiologiseen tasoihin, silloin se merkitys alkaa olemaan merkittävä. Ja taas ihan huipputasoista aivan nollatasoihin, eli ei testosteroni erity ollenkaan, silloin merkitystä. Eli luontaiset huiput ja nolla testosteroni, silloin merkitystä, eikä silläkään ole niin paljon merkitystä se, että mennään suprafysiologisiin tasoihin. Eli unohda tämmöiset höpö, että sä saat samalla hintaa enemmän hyötyä pelkästään aminohapoista. Juuri näin. Hella Ori. Hei Ella. Hiilarilähteiden vertailu. Mikä on paras miksi? Riisi, pasta, peruna vai jokin muu? Niin nyt puhutaan ihan vaan päivittäistä niin kuin hiilihydraatin saamista, ei puhuttu lisää ravinteista. Ei, nyt puhutaan ihan. Joo, kyllä mä oon itse tykästynyt hyvin paljon omassa ruokavaliossa, niin kaurasta tulee paljon ja sitten tulee riisistä. Siinä on oikeastaan mun hiilarilähteet. Ja hiilarilähteissä on semmoinen juttu, että riisi on kaikista ravintorikkainta, painoon versus. Pasta on seuraavana ja peruna on viimeisen. Eli sä saat määrällisesti syödä perunaa enemmän samaan kalorimäärään. Meillä on pastaa tummaa, meillä on tummaa riisiä, meillä on bataatteja, meillä on glykeminen indeksi erilainen hiilihydraatti, eli sulla on vielä vaihtoehto, siellä vaikuttaa siihen imeytymisnopeuteen ja siihen verensokerin heilahteluihin. Eli jos sulla on tiukka dieetti ja sä haluat syödä enemmän, käytä perunaa. Jos sulla on taas semmoinen, että sun pitää oikeasti saada kaloreita ineen ja syö riisiä. Se on paljon ravintorikkaampaa tavaraa painollisesti. Kyllä, mutta sitten jos taas palataan siihen, millä loppujen lopuksi on iso merkitys. Totta kai mä itse pyrin aina käyttämään, mikä on mahdollisimman lähimpänä sitä NS-luonnollista lähdettä, esim. Riisi tai kaura. Niitä nyt ei ole sen enempää muunneltu tai tehty sydämen muotoisiksi ja lisätty mitään muuta sinne, mutta syö sitä, mikä sinun suussa maistuu kaikista parhaimmalle ja mitä sinä pystyt toteuttamaan joka päivä vuoden ympäri seuraavat 10 vuotta. Älä syö pastaa, vaikka sun mielestä olisi maailman paras, mutta jos se ei maistu sun suussa hyvältä, niin sitten aika monesti siinä vuoden ja 10 vuoden aikana sä jätät se ateria syömättä ja syötkin jotain herkkuja vaikka siihen, niin syö semmoista, mikä on terveellistä ja hyvää, että se loppujen lopuksi syöt sä perunaa tai riisiä, sun hauis ei ole vuoden päästä yhtään sen isompi, eli se ei tule vaikuttamaan siihen faktaan. Joo, ja peruna fermentoituu kovasti, että se voi pierrettää. Aivan.
Eli se on siitä vähän huono. Joo. Uusia tarinoita tullut teille vielä, olet vastaan muutamaa sitten. Okei. Ei ole tarinoita, vaan nämä, joo, ei ne ollut mitään. Oliko siinä kysymys? Se oli siinä kysymyksen loppu. Nyt voit sanoa snappi, että it's over. Joo, ja mitä nyt tulee, just tuli paljon treeniaiheisia kysymyksiä, niin aina jos on semmoista niinku hifi-tietoa, niin mä sanon ihan suoraan, että mä oon semmoinen ihminen, keltä siihen ei löydy vastauksia, koska mä en ole koskaan itse ikinä millään tavalla vienyt se hifistelytasolle, vaan mä oon syönyt kannaa ja riisiä ja syönyt kaurapuuroa ja kananmunia sen verran, että kunto pysyy tai silleen puntaria seuraille, että kannattaako syödä enemmän tai kannattaako syödä vähemmän. Ja sit on käynyt salilla, tehnyt sarjat omasta mielestä ainakin aina aivan loppuun asti ja tullut kotiin ja syönyt sitten vähän lisää kannaa ja riisiä. Ja se loppujen lopuksi se on sitä. Jos sä jääkiekossa haluat vaikka nousta sieltä junnutasolta NHL, niin kyllä sä pääsääntöisesti vaan luistelet sen saakelin mustan kiekon perässä ja lätkit sitä sinne pussiin ja teet uudestaan se ja teet uudestaan se, kun sitä se on. Seppo Räty sanoi joskus, että ennen kisoja pitää olla 10 000 heittoa takana. Joo, kyllä. Näin se sanotaan, että se 10 000 tunnin harjoittelu on se niin vähän se tie sinne niin kuin tietylle ammattilaistasolle tai semmoiselle, että sä oikeasti oot jo niin kuin asiantuntija sitten. Joo, että kyllä se suurimmassa osassa urheilulajia se kohdelajin toteuttaminen on se. Toki meillä on semmoisia tukevia juttuja, joten esimerkiksi keihäänheittäjän on pakko tehdä kuntoisliharjoittelua, määrätynlaisia harjoitteita, että se taas tukee sitä, mutta podauksessa meillä ei ole mitään semmoista sivuharjoitetta, mikä auttaa meitä kehittymään paremmaksi, vaan meillä on se ydinharjoittelu, mikä pitää olla vaan tarpeeksi raskasta keholle, että se keho joutuu adaptoitumaan siihen rasitukseen. Siitä lähdetään hifistelemään, niin me mennään sivuraiteille, mikä on joissakin tapauksissa tarpeen, jos on loukkaantunut, niin joudutaan kikkailemaan, kyllä. Mutta muuten semmoinen, että me pistetään blood flow restriction systeemeitä ennen, jos ei me ole tuhottu lihasta kuukausia tehokkaalla perustreenillä, niin me ruvetaankin sen sijaan kikkailemaan sinne jotenkin verenkierron estämistä, saadaan enemmän painetta lihakseen, niin se on hölmötie. Kärsikää, ja se on, joku sanoo, että selkään sattuu kyykätessä. Siihen sattuu aina, kun kyykkää, ei se ole mikään outo. Antakaa se kivun tulla, menkää sen läpi, jos ei se ole vääränlaista kipua. Kyllä. Se sattuu se reenaaminen, sen pitää sattua. Sen jälkeen on paikka kipeä, se on normaali. Kyllä, hauiskääntö on tosi mukava tehdä, mutta se, että kannattaako sitä treenaamista perustaa siihen. Hauiskääntöä kyllä kannattaa myös tehdä, mutta siihen kannattaa jo siihen samaan treeniin vaikka aloittelijalla tehdä vaikka maastavetoa tai kulmasoutua tai tehdä oikeasti ne raskaat harjoitteet ja sitten pumpata sitä keskitettyä hauiskääntöä peiliässä, mutta valitettavan usein näin kuntosalin omistaja niin huomaa, että nuoret kaverit kävelee suoraan se peili eteen ja pumppaa hauista ja lähtee pois ja sitten ne, mitenkä mä tämän voisin kuvainnollista, että lähdetään vähän ensimmäisenä savupiippua rakentamaan, kun ei ole sitä kivijalkaa sillä tehty, eli tehdään oikeasti se pohja sinne ja kaikki kiva, mikä tapahtuu kuntosalilla, harvemmin kehittää sua. Kaikki paska, vastenmielinen, kyykkääminen, kaikki raskaat, loppuun asti vedetyt setit, pakkotoistot, ne on paskaa. En mä voi sanoa, että mä ikinä nauttisin siitä. Mä nautin sen sarjan jälkeen sitä fiiliksestä, että mä tein sen, mutta siinä tehdessä mä toivoisin joka toistolla, että loppuspa. Mutta that's the way. Ja mikä on hienompaa treenaamissa, kun treenaamisessa alkaa menee sille tasolle, että aletaan oikeasti haastaa itsensä, ja sitten kun alkaa voittamaan itsensä kerta toisensa jälkeen, mikä on siistimpää aivan törkeässä jalkareenissä, kun 15 toinen loppua susta tuntuu, että tää on tässä, nyt ei tule yhtään, kyllä. Ja sä teet kaverin avustuksella tai tsempillä 15 päälle. Sä tajuat sen sarjan jälkeen, että mä olisin lopettanut 15 liian aikaisemmin, kun mä asetin itselleni rajat kesken sarjan. Ne rajat on paljon matalammalla silloin, kun ollaan tosi lähellä sitä maksimia. Niin se tuntuu, että se raja on alempana, vaikka se on oikeasti paljon korkeammalla. Että ihminen kykenee ja pystyy, jos se haluaa. Se on just näin. Siinä on syy, miksi mä en tyyli viimeisen 5 vuoteen ole treenannut juurikaan yhtään treeniä yksinään. Koska mä tiedostan sen, että mä oon siltä osin heikko luonteelta, että en mä pysty yksin tekemään sitä samaa treeniä, minkä mä pystyn tekemään vaikka Miken tai Timon kanssa, niin mä en pysty siihen. Jos mä menen yksin salille, mä tiedän automaattisesti, että tästä ei tule sitä samaa treeniä, vaikka mä miten haluaisin, mutta mä tiedostan sen, mä tiedän, että mulla ei riitä pää yksin siihen, niin siksi mä reenaan aina kaverin kanssa. Ja mä uskon, että tämä pätee noin 99% ihmisistä, että ehkä 1% on se, ketkä on jotain superihmisiä ja pystyy yksin tsemppaamaan itsensä ihan niin kuin extreme-tasolla, mutta se on, mä luulen, että se on todella
prosentuaalinen pieni määrä ihmistä. Yksi systeemi treeneissä, kun treenisysteemit on paljon, meillä on Nail Hillin systeemeitä, meillä on Pakulskin systeemeitä, meillä on kaiken näköistä Milosia ja Golden Sixia ja muuta, niin yksi treenisysteemi, mikä on yksin toteutettavissa todella loistavasti, erittäin tehokkaasti, on Patrick Tuorin SST-systeemi. Kyllä, joo, se on siinä, kun se tekniikka ainoastaan restpausia, jos se oikein pistetään, kellotus on vakio, mutta jos oikein kuormat valitaan, eli maksimi 10 tehdään 5, eli sun maksimi 10 on tiedossa, joo, niin se on ainoita systeemejä, millä pystyy yksin, kun sulla on määrätyt toistot ja restpauset lyöty. Jos sä kuormat valitset oikein, sä pystyt tekemään äärimmäisen tehokkaan treenin yksin, aivan, jos ei sitä systeemiä toteutat pidempiä aikoja. Antti Halmo on yksi, joka on tehnyt sillä Suomen mestaruuteen astikin, loppuun asti sillä Tuorin systeemillä. Se on systeeminä aivan loistava, ja sen takia mä otan sieltä pieniä palasia aina. Kyllä. Koska mä oon huomannut, että ne on myös yksittäisen harjoittajana aivan helvetin tehokkaita. Mites muuten, Antti, onko hänellä mitään vakiotreenikaveria, vai onko pääsääntöisesti yksin treenaa? Pääsääntöisesti yksinään reenaa targetilla. Ei ole ikinä mun mielestä ollut ketään reenikaveria. Samoin Katajan Toni reenaa yksin siellä päin. Ja se on lihaisia ukkoja kyllä. Mä oon menossa Tonin kanssa reenaan ensi viikolla varmaan reisiä. Tonilla on joku ilkeä reenisysteemi. Mennään tekemään eka kertaa ikinä kimpos reisiin. Hän vaikuttaa kyllä tosi mukavalta kaverilta. En ole koskaan tavannut, mutta siis supermaanläheinen ja ystävällisen tuntunen ihminen. Että olisi kyllä mukava joskus vaikka hypätä sun Audin kyytiin ja lähteä porukalla. Toni on kyllä siis se on perheen isä ja erittäin, jos ei joku Tonia tiedä, niin hyvin menestynyt kehorakentaja ja suomalainen overall-voittaja. Yksi kärki. Yksi kovimmista niin ikinä. Paksuimmista ja mallikkaimmista. Joo, että Toni on kova, mutta enpä mä nyt hirveän montaa kaveria tiedä, jos yhtäkään, joka olisi ihan mulkero näistä isoista äijistä. Joo. Kyllä niistä on ihan väärä kuva ihmisiä, että ne on lepposia kuin mitkä. Kyllä. Mä en se suon sivua, onko se nyt Jumalan kautta, vaikka se pelottava kun ne onkin, niin onhan se lutunen ukko. Se on tosi ystävällinen ja siis sinänsä on mukava huomata. No esimerkiksi nyt suosivu otettiin puheeksi, niin siellä se välillä näiden, tiedätkö, Mopo Jonneen kanssa juttelee pitkät tovit ja ohjaa ja näyttää ja on siinä silleen just niin kuin pitää ollakin, että yksi siellä vaan muiden seassa, eli monellahan sit saattaa, jos on vähän semmoinen maailmanstara, niin sit voi olla silleen, että please älä puhu mulle, mutta toisaalta ymmärtää, jos on oikeasti iso julkisuuden henkilö, niin se on eri asia, mutta esimerkiksi Markku niin kuitenkin Suomen tasolla niin aika extreme lihaksikas kaveri ja monella voisi ollakin silleen, että vähän ehkä semmoinen koppava, mutta esim. Markku niin on kyllä semmoinen tarina setä välillä, että ulkonäkö voi pettää sitten. Yksi suurimpia kontrasteja tai kaksi suurin, missä on karmea kontrasti, Artturi Kallio. Näyttää ihan siis elokuvien pahikselta. Siis, ja voi kuinka rauhallinen ja vaatimaton se kaveri oikeasti on. Tatuoitu ja kunnon kivikasvoja. Se on niinku hurjan kokoinen. Ja sitten yksi, mikä on niinku siis käsittämättömän hieno juttu mun mielestä kehorakenne, on Arto Vainio. Joo. Siis oikeasti silta akateemiseen maailmaan tyhmistä kehorakentajista tuo se stereotypia vähän muuta perspektiiviä, huipputason muusikko, siis Suomen sinfoniaorkesterissa. Ja vielä puhutaan hänen niin kuin musiikin genrestä, eli ei ole rockibändin soittaja, vaan siis soittaa. Klassinen, niin. Joo. Eli Arto on ja täynnä lihaksia, mutta siis niin kuin aivan järkyttävän iloinen ja mukava ihminen dieetin loppuun asti. Kyllä. Mä oon kerran hänet tavannut ja jäi kyllä tosi niin kuin hyvä ja lämmin fiilis tästä kaverista. Että siinä voi sanoa, että siinä on kyllä niin kuin kovin niin kuin kontrasti varmaan Suomen podaista, niin kuin jos mietitään, että oikeasti sille menestynyt iso kehorakentaja ja sitten se, mitä se niin kuin, varmaan se puolet elämästä on sitten sitä torveen puhaltamista, niin siinä on kyllä. Siinä on hauska yhdistelmä, tosi hauska. Ja sä pistät Suomen raskansarjat riviin ja sitten täysin ulkopuolelta ihminen osoittamaan, sano heidän ammatit. Niin se sanoo ovimies. Sitten, niin, ja sitten kun tulee, että no, tämä on sinfoniaorkesterin täysin töissä niin kuin Suomen täysammattimuusikko. Muita ei se nyt voi pitää paikkaansa, kyllä se vaan pitää. Se onkin tosi hauska yhdistelmä. Arto on dietillä nyt muuten, se on kiristynyt ihan hurjasti. Onko menossa Tanskaan kisaamaan? Mä en tiedä. No mihinkään? Oliko ulkomaan kisa kuitenkin? Mun mielestä peräti menee sinne. Tanska on menossa nyt paljon suomalaisia kehorakentajia sekä fitness-pimatsuja ja muita näitä fysiikkalajien edustajia. Et siellä on ihan hyvä kattaus suomalaisia. Itsekin olen menossa paikan päälle.
Sä lähdet sinne tekemään videoita. Mä menen sinne kuvaamaan ainakin yhden videon, ja sitten Timo on niin kuin support-kaveriksi sinne, en mene huoltajaksi, hänen valmentaja tulee sitten huoltajaksi, ja ne menee sinne varmaan ainakin viikoksi pitämään vähän treenileiriä sitten ennen kisoja, niin, mutta mä varmaan muutamaksi päiväksi Kööpenhaminaan sitten menen, ja se on siinä Kööpenhaminan lähellä semmoinen joku pieni kyläpahanen, missä on tää kisat, mutta Köpiksestä varmaan olisiko joku 40 kilsaa. Sulla on semmoinen järkyttävän iso käsi, missä on etusormi pystyssä, sit sä oot siellä yleisössä. Joo. Tiedätkö sä, mitä jääkiekko-joukko? Joo, niin se. Jääkiekkoissa katsomassa, joo, hirveä semmoinen peukalo. Puolet jengistä ei näe mitään, kun mulla on se etusormi pystyssä. Me oltiin joskus Norjassa, kun Mika Nysselä oli kilpailemassa, ja Mika voitti silloin sen sarjansa, voitti Marius Gratrud, ja sitten sen tosi kova, mä en muista enää sen nimeä, voitti sen poseraamisella. Joo. Me huudettiin siellä hulluna, Mika, niin meidän takakuuli, quiet! Joo. Norjalaiset ei tykännyt, kun me kannustettiin vähän liikaa. No mäkin varmaan jossain Suomen kisossa, niin sinänsä tykkää välillä olla ihan äänikäskin, niin omasta mielestä huomasin vähän semmoisia niinku paheksuvia katseita välillä sitä sitten edestä, käännetään päätä, mutta älkää nyt saakeli tulko siihen eturiviin, sit, jos se kannustaminen ei kiinnosta. Se on pieni juttu, mitä sä voit tehdä niille kilpailijoille. Et se on aika kova tsemppi, kun sä kuulet oman nimen ja sä huomaat, että friendit huutaa siellä, niin versus kaikki on hiljaa. No niin, hyvä. Niin, ja katsoppa bikinisarjoja, niin. Kun ne tytöt huutaa siellä. Siellä on yksi porukka, mikä kannustaa ihan raivolla. Että se on hupaisaa ja hauskaa kuulostakin. Ei on. Ja jos jotain se huutaminen ärsyttää, niin kyllä mä ymmärrän, että joku megafonilla huutaa sun korvaan, se sattuu. Mutta jos puhutaan nyt kuitenkin ihan niin kuin, että huudetaan vaan omalla äänellä, niin jos se jotain häiritsee, niin kyllä mä sanon ihan suoraan, että sit kimpsut ja kampsut kasaan ja menet takariviin, niin siellä on varmasti ihan hiljasta. Kyllä tuommoisen kuuluu se kannustaminen ja se tuo vähän meininkiä siihen ja se antaa tsemppiä. Mä huomasin monestikin, ketä nyt kannustinkin siitä, että mä huusin niin kovaa mitä ikinä lähti. Mä huomasin sitten hymyn nousi naamalla heti, kun kuulee oman nimen sinne. Että se kuitenkin tuo semmoista vähän hyvää fiilistä sinne sitten kisaajalle. Niin. Että se on ehkä vähän kiusallista, jos kaikki on hiljaa ja sä kävelet sinne ja kukaan ei sano yhtään mitään. Ja sä mietit, vitsi, mä oon paska. niin. Kyllä se kannustaminen kuuluu jo. Ei sit päde salilla, että älkää hirveän pienellä painolla huutako, että huutakaa kuinka se sattuu. Kyllä me eilen Timon kanssa huudettiin kyllä tosi kovaa taas, kun oli jalkatreeni, mutta jos se tulee niinku sille luonnostaan ja se osittain kuuluukin siihen se ähkiminen ja puhkiminen ja välillä se oikeasti sattuu, niin silleen ei maha mitään ja mun salilla saa huutaa, mutta ehkä sitten jos hauiskääntöä tekee keskitetty hauiskääntö, niin saa huutaa, mutta se ehkä näyttää hassulta. Vinkkinä aloittelijoille tuossa jalkareeneissa siitä keuhkojen käytöstä, niin sillä pystyy aika paljon tuomaan tehoa lisää, että keuhkoja ei tyhjennä joka toiston jälkeen. Eli pyrkikää säästämään, pihistelemään sitä hengitystä ulospäin sen sarjan aikana, koska kovimmat toistot ottaa keuhkoihin. Jos joka kerta tyhjentää keuhkot, se energia kuluu siihen osaltaan ja se toistojen tehokkuus ei välttämättä ole ihan sama. Mutta sitten kun on pakko, kun se tuntuu, että hiilidioksidin määrä on niin kova jo kropassa, niin se on vähän sama kuin ei niinku pussi pääs olisi. Niin silloin joo, mutta muuten niin kannattaa pihistellä sitä, ettei ensimmäisestä sarjoista lähtien ja toistosta lähtien olla kiljumaan sillä, koska se kuluttaa energiaa ja poistaa sitä hapenottoa, ei niin hyvä ole. Kyllä, ja muutenkin hengitystekniikalla äärimmäisen iso merkitys isossa perusliikkeessä, niin siihen myös ihan niinku, en mä tiedä, jos vaikka kyykkään, niin mä välillä vedän niin täyteen keuhkoja, että ne tuntuu, että ne kohta räjähtää, mutta mä saan sillä jo niin oikeasti tosi tukevan paineen mun keskivartaloon ja äärimmäisen iso merkitys sillä, että jos ette ole siihen koskaan keskittynyt penkatessa, kyykätessä, jalkapressiä tehdessä, niin ottakaapa ihan vähän opiskellakaan asiaa ja todella merkittävä tekijä siihen myös voimantuottoon se, että siellä on se happi oikeaan aikaan ja se paine pysyy oikeaan aikaan siinä kropassa, niin siihen kannattaa keskittyä. Merkittävä osa ainakin omalla kohdalla treenaamista. Kyllä ehkä ei hauiskäännössä niinkään, mutta silloin kun puhutaan, että sitten pitää olla paine sisällä, niin nostin penkisäännä kovissa kutosessa 3 ekaa samalla hapella. Kyllä. Älkää tehkö samaa, se mutta siis toimii. Paineet pysyy, koska penkissä varsinkin se paineiden pitäminen, asennon pitäminen riippuu hirveästi sitä paljon, kun sä niin lapoja pidät ja myös hengitystekniikasta, niin älkää nyt menkö nostamaan keuhkot täynnä hengittämättä 3 nostoa, kun minä sen tein, mutta näin sitä voi käyttää hyväksi siitä, että jos tyhjennät keuhkot jokaisessa penkin punneruksessa, sun paketti hajoaa joka ikinen kerta, sä oot rakentaa se uudestaan ja se tuhlaa sitten toistojen tehokkuutta. On kyllä huomannut. Mä joskus itsekin kokeilin just 3-4 ensimmäistä toistoa paineet sisällä
Mutta sitten kun sä päästit ne kerran ne paineet, otit uudestaan, niin se seuraava niin tuntui, että se painoi niin 30% enemmän. Kyllä se sitten niin. Se, toisaalta se tuli tosi yllätyksenä, että ei vitsi, että se painokin. Sitten mä en osannut päättää, että kumpi on parempi se, että vetää yhdellä hapella ne ekat vai sitten ottaa joka toiston välissä. Se jotenkin tuli niin iso kontrasti siihen sitten taas se hapen oton jälkeiseen toistoon. Mutta toimii. Kyllä tuntui kevyemmältä, kun pitää paineet sisällä. Mutta. Kyllä. Ja jotkut sanoi mulle, ja siitä kyllä oli rajoittimeen jalkareideissä. Se on sitä nimenomaan, että se paine, jos sä tyhjennät keuhkot alhaalla jalkaliikkeissä. Jää nousemat. Joo, se valitettavasti se tekee raskaammaksi, joka on myös erikoistekniikka silloin, että eli tehdään väärinpäin se hengitystekniikka, mennään hakkikyykkyyn ja puhalletaan keuhkot tyhjäksi alas mennessä. Okay. Ja otetaan täyteen ylös mennessä pienemmällä painolla. Toimii kyllä joo. Niin semmoisen niin pumppaustreeniin. Niin, jos tietää mitä tekee, niin on hyvä. Mä teen joskus sillai viimeisen toista, eli mä tyhjennän kokonaan menen alas. Okay. Tuun ihan reisillä, mutta se vaatii sitten oikeasti tietoa siitä, että sä saat sen ylös ja sä osaat tehdä se oikein. Mutta muuten, niin jos ne keuhkot tyhjentää kovassa sarjassa alhaalla, niin kyllä se vaikuttaa merkittävästi siihen paineeseen ja voiman tuottoon, niin älkää sillä lailla. Sen takia kannattaa se hengitystekniikkaa kehittää siinä, että ei ihan huuda kaikki aina tyhjäksi ilmoja. Kyllä. Ja mulla just yksi päivä, mä laitoin jotain treenisämpeen, niin tuli sitten vastaus, että onko pakko äänellä noin paljon treenatessa, että ihan vitu ärsyttävää kuunnella tuollaista, mutta siis jengi ei ymmärrä se, että se ei ole välttämättä sitä kivusta ei huudeta, vaan kun sä rupeat päästämään sitä happea pois, niin sä et tee sitä kyykyssä sille, vaan kun sä rupeat pikkuhiljaa päästämään sitä happea pois, niin siitä nyt saattaa kuulua sitä, mutta se on sitä, että kun sä päästät sitä happea pois, ei se, että sä nyt välttämättä haluat vaan niinku öristää, että kyllä pääsääntöisesti se huutaminen ja ähkiminen niin on vaan sitä niin periaatteesta hapen säännöstelyä ja ulospäästämistä, ja sitten kun sulla on 200 kiloa niskassa, niin sä et niin kuin kevyesti sieltä vaan puhalla sitä sun huulien läpi, eikä kannatakaan, vaan se pitää päästä säännöstelle ja kuitenkin pitää se paine sun kropassa. Niin. Et monesti se ähkiminen ja muuta niin ihan liittyy vaan kovaan treenaamiseen, eikä mihinkään, että haetaan huomioon ja halutaan sitten että tytöt katsoo, että siellä ne pojat taas jumppaa. Kyllä, jos olette ikinä katsoneet livenä läheltä ammattilaiskerroskilpailuita, kuulette siinä, kun musiikki ei soi, kun on raskaasarja äijät, eli plus 120 kilosta äijät rivissä, kun oli silloin aikanaan parhaiten huomasi, kun oli 97 Colemanit ja kumppanit, oli, ketä siellä oli, Lee Priest ja muita lavalla. Se oli, kun höyryjunat, kun ne meni kaikki, se oli rivis kuuluu äänet, koska ne paineistaa sitä kroppaa. Kun ne puhaltaa ulos, ne hakee keskikroppaan kireyttä ja samalla yritetään pitää se paine. Se poseeraaminenkin on hengitysteknistä touhua osaltaan. Kyllä. Koittakaa poseerata vatsat tyhjänä esimerkiksi niin tuplahaukset edessä, se muuttuu joillakin edullisemmaksi, joillakin epäedullisemmaksi se poseeraus. Kyllä. Tunti 20 minuuttia ollaan lässytetty. Kalevi on käynyt kerran tupsuvetää tuolla Kalevin raksuja ja ottaa snadisti vettä. Meillä alkaa olemaan paketti kasas, koska me lähdetään reenaan. Me lähdetään kuntosalille ähkimään. Arvaa montako toistoa tehdään käsillä. No kerro eka suurin piirtein aika. Mitä sä arvioit siihen treeniin? Noin tunti. Okei, eli kun puhutaan aika pitkästä käsitreenistä, niin kyllä siihen sitten mahtuu semmoinen 400 toista. 540 tasan. 540 tasan plus lämmöt. Vai lähdetäänkö kylmiltään tekemään? Onko ei voida tehdä tätä kylmiltään, varsinkaan tätä. No sitten ei missään tapauksessa. Mutta 540 toistoa, niin se on kyllä, voi sanoa, että se on jo aika täyspainotteinen käsitreeni. En usko, että sen enempää. Ja oliko vielä nyt, että se on ojentajapainotteinen? Eli kyllä ojentajapainotteinen hauikset tulee 180. Okei, no niin. Ja illalla sitten tosi rajuja, lyhyempiä alle 10 hauikselle. Ja ojentajalla pitkät parikymppiset pumpit. Okay. Joo. Eli 2 reeniä. Eka tehdään kimpas PTV Gym, sinne me suunnataan seuraavaksi. Kyllä, ähkimään ja huutaamaan. Ja tosi ärsyttävästi vielä. Hei, kiitoksia PTV Tanen tästä. Toivottavasti ihmiset tykkäsitte. It was my pleasure. It was your pleasure. Yes. Ensi kerralla me puhutaan taas sitten aiheesta, mitkä on uusia aiheita meille, jos on tapahtunut jotakin merkittävää. Ja ehkä silleen nyt tässä nyt puhuttiin paljon podaamisesta ja kaikista muusta, mutta esimerkiksi tuo yritysjuttu jäi kuitenkin aika vähälle, niin siinä mä luulen, että siinä olisi kyllä ihan yhteensettiin semmoista, mikä varmasti kiinnostaisi jengiä. Ihan vaan ei kuivaa mitään teoriaa, vaan omakohtaisia kokemuksia ja ehkä rohkaisua myös muille, koska multa monesti tulee kysymyksiä tuosta, niin miten se niin yritys perustetaan ja eikö se hirmu monimutkaista, niin
Ei ole. Siis oikeasti, jos sä menet jollekin yrittäjyyskurssille siellä, puhutaan nyt tämä yritys, mitä perustaa, luetellaan kaikki maailman lakipykälät, niin en ikinä olisi lähtenyt yrittäjäksi, kuulostaa niin hankalalta, mutta ehkä semmoista niin käytännönläheistä höpinää vaan tästä, niin mä uskon, että aika monelle voisi se pieni kynnys sitten alentua siihen, koska ei ole rakettitiedettä. Se on yllättävän helppoa loppupeleissä, kun ajattelee. Tietenkin se rahan tekeminen on aina vähän hankalampaa, mutta jos sitten sen ongelma on siis se, että jos sulla tulee rahaa jostakin, sun on pakko kehittää yritys siihen, että sä voit hallinnoida sitä rahaa. Sillä lailla mullakin kävi, että se on pakko, niin kuin, että se voi ottaa vaan niin kuin henkilökohtaisesti hilloa sisään. Kyllä. Sun on pakko pistää yritys, joka pyörittää sitä rahaliikennettä, niin sen perustaminen periaatteessa aika easyä ja simppeliä, ja se Suomessa aika helpoksi vielä, ettei sillä lailla tarvitse. Kyllä. Esimerkiksi siinä voisi olla yksi sellainen hyvä puheenaihe, mistä vähän jauhaa sitten enemmän sen asiatiimolta. Kyllä me voidaan katsoa, kun kommentit on väärällä toi Kauppalehden foorumin lukijoiden. Anteeksi, haluaisin mainita korvanmerkkinä, että minuutti 50 kohdalla oli virhe. Joo, sitten sanoin, että no sittenpähän oli, mutta tämä olikin tämmöisen tyhmien podareiden juttu, mitkä molemmat ihan niin kuin taloudellisesti tulee ihan hyvin toimeen ihan omalla liiketoiminnalla. Sillä lailla. Mutta oli tosi kiva ja tosi nopeasti meni aika kyllä höpötellessä. Eikö meidänkin aika yllättävän hyvin? Tosi mukavaa. Ja ehkä ensi kerralla, niin mitä jos mä tulisin vaikka sun luoksi? Otat sä mut vieraaksi, vai onko sulla joku semmoinen? Ei mulla oikein paikkaa, mihin mä kiinnitän näitä kotona. Sängylle mennään pötköttämään. Mä oon miettinyt monasti, että pitäisiköhän mun pistää Majorsin siihen, missä jengi nämä valmentajat on sanokaa sinne, että voitte sitten pysyä 2 tuntia pois tästä. Siinä on ne huone, missä on iso pöytä ja napata sieltä vieraita lennosta. Se olisikin. Joo, joku tulee juomaan. No niin, istupas penkkiin, että mitäs mieltä on tästä? Leskinen, tulepa sieltä tänne. Niin. Niinpä. No siinä on yksi. Mutta ihan pidetään missä vaan, mutta tämä on ihan mukava konsepti. Ja jos jengi dikkaa, niin pistäkää jonkinnäköistä peukkua tai kommenttia, niin ehkä näitä tähän lisää. Ja tietysti aihealueita, mihin nyt meillä on jotain sanottavaa, niin voidaan sitä ehdotella jotain. Totta kai. Ehdotella sitten. Mutta puhutaan mieluummin niistä asioista, mistä jotain tiedetään, että ei poikita liikaa sitten polulta. Ja tiedotuksena vielä, että tämä podcasti nyt, mistä ikinä kuuntelettekaan, löytyy nykyään SoundCloud sekä iTunes, Applen iTunes Storesta löytyy Pakkotoisto podcastin kanssa, jos kuuntelet SoundCloudista, eli voit myös puhelimella lataa podcast-sovelluksen Applelle ja kuunnella sitä suoraan sieltä. YouTube tämä ei tule enää, jos sitä kysellään vielä. Spotify on työn alla, he ei ole vastanneet mitenkään, etten tiedä, mutta jos iTunesin päästään, luisi, että ruotsalaisetkin hyväksyy meidät. Tosin me ollaan suomalaisia, ne voi olla vähän vihaisia meidän. Suomalaiset on parempia kuin ruotsalaiset. Ei ainakaan jääkiekossa. Tiputtiin eilen pois taas olympialaista. En mä luule oikeasti, että ruotsalaiset on parempia kuin suomalaiset. Mutta kyllä ne on näyttänyt sen monta kertaa. Niin mutta miehet komeampia. Ja podcastin sponsoreina tällä kertaa Pakkotoisto luonnollisesti ja PTV Gym Porvoon paras kuntosali, ellei koko Suomen hyvin kärkipään kuntosaleja. Kiitoksia. Tulkaa käymään ja muistakaa tägätä sitten aina sinne Instaan PTV Gymi. Ja Pakkotoisto. Kyllä Pakkotoisto, niin saa teidän Instagram-kuvan, ne tulee Pakkotoiston etusivun Instagram-feediin, josta ihmiset klikkaamalla löytävät sinun Insta-tilisi, eli kannattaa käyttää semmoisena pikku esille tuontina sitä tagia. Minä käytän jokaisessa kuvassa #pakkotoisto. Minä käytän kanssa. Koska mun mielestä on ensinnäkin makea semmoinen brändi, cool juttu, meitsi haluaa olla sinne inessä. Ja mä tiedän, että se menee Pakkotoisto etusivulle se kuva, että ehkä joku klikkaa sieltä myös minun auki sitten. Kyllä. Ja katsoo minun lihaksia. Ja PT Vatanen löytyy Instasta, PT Vatanen, Snapchatista, PT Vatanen. Mitä mieltä sä oot Snapchatin uudesta? Eikö se ole kauhea? On, mutta tottuu siihen vähän jo. Joo, mutta siis mua ei haittaa se mun henkilökohtainen, koska se on kuitenkin silleen suht helppo kuitenkin käyttää, mutta mua häiritsee se, että se on kuitenkin hankalampi käyttää kuin edellinen versio, ja täten minunkin katselukerrat on tippunut noin 2-3 tuhatta per snappi, joten se asia on, mikä minua ärsyttää, mutta etkö puhunut, että on tulossa vanha takaisin? Joo, kuulemma onko fakta vai onko huhu? No mä veikkaan, että jos siitä on se numero tehty, niin kyllä ne varmaan sen optimoi, mutta mä kuulin, että minutkin on osalle, mä oon mennyt sinne Discovery-puolelle. Mä tiedän, miten se tapahtuu, tiedätkö? En, siinä on joku juttu, että peräkkäisinä päivinä. Ei, minä kerron sun. Ne henkilöt, ketä sä seuraat ja kenen kanssa sä oot viestitellyt privana, ne menee sun sinne kaverilistalle,
tai missä on sun seurat. Aikaisemmin ollut. Kyllä. Joo. Ja sitten ne henkilöt, ketä sä seuraat, kenen kanssa et ole koskaan ollut private-chatissa, niin ne näkyy siellä julkisosiossa. Eli mullakin on useita tämmöisiä julkisuuden henkilöitä, ketä mä seuraan, kenelle mä en ikinä laittanut viestiä. Ne ei näy siinä mun kaverilistalla, vaan mun pitää mennä sinne todella sekaavaan tutustu-osioon ja etsiä ne sieltä jostain välistä. Joten meidänkin snapit näkyy kaikkien kohdalla siellä NS-julkisosiossa tai tutustu-osiossa, jos me ei olla oltu heidän kanssa juttusilla. Ei mitään. Mä en ole kattonut enää kertaakaan niitä. En mäkään. Mä löydän sitten mitään muuta kuin NBA-juttuja, jotenkin aivan typeriä pätkiä. Niin, näin se vaan on. Eli jos sä haluaisit, että kaikki sun seuraajille, sun My Story tulee sinne tutumpaan laatikkoon, missä on sitten kaikki. Pitäisi kaikkien kanssa kommunikoida. Kaikkien kanssa. Mäkin sanoin, että 11 000 ihmistä laittaa mulle viestin tänään, niin en välttämättä kaikille voi vastata. Että niin, ei aivan. Mitään idea, ei. Mutta toivottavasti tämä huhu pitää paikkansa, palaa entiselle ja näyttökerrat sitten palautuu. Kuitenkin niin kun niitä on sille rakennettu tässä ihan tietoisesti, niin se on ikävä aina sitten. Eikö sen saisi sillä lailla korjattua kuin homman, mitä me ollaan, nimenomaan me on manattu, että kun ihmiset lähettää kaikille viestiä. Niin. Eikö se meni sillä lailla, että otat säpin nytten, anteeksi tästä säpistä, mutta tällä mä näen teidät kaikki jatkossa oikeassa paikassa. Kyllä. Sori, en koskaan lähetä kaikille enää. Kyllä. Silloin se menee kaikille se. Mä luulen jo. Sitten se vaan pitää klikata jo koko kaverilista läpi. Niin. Joo, näin se varmaan voisi olla. Send to all. Kyllä. Ja nyt jos lähetetään semmoisen, niin että joudu bannilistalle, mutta muuten tietysti bannit ei ollut. Mutta toimiiko se niinpä, että me lähetetään yhden kerran? Mä en tiedä. Silloin mä oon tekemässä kaikkien kanssa, jotka meitä seuraa. Mä en osaa sanoa. Ihan paska sovellus. Ei sovellus vaan päivittä. Mutta sieltä löytyy PT Vatanen, kyllä. Instagram PT Vatanen. Joka puolelta PT Vatanen. Ei löydy, Facebookissa on PTV10. Se on totta. Sori, jouduin korjaamaan tässä. Personal trainer Korvan merkki. Facebook on vähän semmoinen ehkä nuorten suosio vähän laskussa, että hirveästi en Facebookia käytä. Mutta mä siirryn MySpaceen huomenna. Kiitos. Ja minä menen Twitteriin.